Hyvää päivää. Tämä on Täyttä asiaa. Kausi 2, jakso 2. Ja tällä kertaa meiltä löytyy mitä kummallisimpia henkilöitä jälleen kerran täältä Rekordaus-studiosta. Minä olen Ukko 2000 ja co-castereina löytyy Dragster. Big Poppa. Anto. kyllä tähtivieras. Anto löysi tällä kertaa tämän viikon jaksolle paikalle. Mukavaa, että Anto pääsi paikalle. Ja voitaisiin aloittaa El Classical kyssäristä, eli annas vähän storyä, backstoryt ja frontstoryt ja kaikki mahdolliset storyt, mitä nyt teikäläisestä tällä hetkellä voikaan jakaa. Niin kuin siitä, että miten mä aloitin LoLin vai mitä? Joo, mennään ihan kaikki mitä sä oot valmis jakamaan meille, niin me otetaan innolla vastaan, että miten Loli backstory, mistä se kaikki alkoi, milloin aloitit pelaa, milloin löysit komppiskeneen, missä pelaat nyt ja missä pelaat ensi kaudella. Jep, koska tämähän on täyttä asiaa. Joo, no mä aloitin joskus season 2, kai, mutta mä niin kun ihan pelasin friendien kanssa tosi pitkä aikaa jotain Eunella vaan random rooleja, en oikein rankkedia ikinä. Sitten joskus season 10 kai mä olin Trynda OTP ja mä olin silleen vähän climbaa. Pääsin silloin kai ekan kertaa masteriin. Ja sitten siitä, olisiko ollut season 12 ehkä kun Trynda oli todella OP, niin mä pääsin niinku GM ja aika lähelle Challua ja mä olin pidemmän aikaa siinä OTP ja kävin testaamaan jotain NLC-aladiviä silloin kun semmoisetkin oli. Ja meillä oli niinku full OTP-tiimi, niin siitä ei ole tullut yhtään mitään. Tämä oli ihan hauskaa pelaa komppia. Ja sen jälkeen mä vaan grindasin soulukuuta pidemmän aikaa, kunnes sitä nyt 1,5 vuotta tai jotain, kun Jesu ja Ghosti tuli kyselemään mua, että täällä on tämmönen Suomi-liiga ja meillä on tämmönen jengi kuin Rounds GG, että tuutko pelaa toppia. Ja mulla ei ollut mitään tietoa mistään liigasta tai mistään, ja mä sanoin, että no joo, ihan mukavalta kuulostaa. Ja sitten mä niiden kanssa pelailin 2 splittiä. Mä mietin, että ennen kuin mä joinasin, mä mietin, että nämä pelaajat on aika huonon näköisiä. Vaikka on solkuissa jotain ihan low-bobeja. Oho, okei. Alright. Mutta ei ne nyt ollut niin huonoja. Siellä oli Hola. Vähän ounas mua silloin. Oletko kanssa samassa joukkueessa? Ei. Ei mun jengiläiset. Muut pelaajat liigassa. Miten muuten Jesu löyti sut? Niinku jostain LoL-crossista. Niin kun mä olin suomalainen siellä. Joo, ei siis mä mietin, että muut pelaajat liigassa oli aika low-bobeja. Kukaan ei oikein ollut pelannut soulukuuta siihen aikaan, mutta oli siellä yhden työstäjiä siellä topissa ja muutama meille jäin aika kova. Ja sitten olisiko ollut mun toka split, mä olin vielä Roundsissa ja sitten otettiin coaching-sessio Pilalolilta, Christian, Euforia. Ja se oli siihen aikaan vielä hyvä coachi. Ainakin mun mielestä. Ja mä oikeastaan opin siltä aika paljon silleen muustakin kuin ladeemisesta. Täysin silleen, miten tempoa pelataan ja tämmöistä. Ja sen jälkeen musta tuntuu, että musta tuli vasta niin oikeasti silleen ihan decent pelaaja. Ennen sitä mä olin aika paska. Viittasitko tuossa silleen, että se oli hyvä coach, että se ei enää olisi hyvä coach? Joo. Joo, mä oon ihan samaa mieltä. Ei se ymmärrä yhtään mitään nykyään. Niin. Niinku lanein ulkopuolelta, niin tarkoitatko sä niinku kokonaan LoLin ulkopuolelta vai niinku LoLin asioista? Ei. Ei ollut mikään IRL-coach.
Ei Hisu ollut Sä silloin taisi vielä sanoa päissä. Lanen ulkopuolelta. Niin. Joo, mutta mä mietin sen, että siellä olisi tullut vinkkejä, että mitä sitä voisi syödä aamupalaksi ja 3 Ei kertaa se siitäkään tiedä. Ei Siitäkään siitäkään. Eikä se Okei. vielä silloin käynyt oikeassa töissä, niin se ei kato sitäkään voinut opettaa. Jep. Mutta joo, sitten sen jälkeen me taistiin, no se oli semmoinen aika lyhyt ja niin trollisplitti, että kellään ei oikein ollut kunnon jengiä, mutta me päästiin silloin playoffeihin, mä olin eka kertaa niin playoffeissa ja taisiko me menty 0 häviötä siinä niin kuin, kun ei ennen niitä playoffeja sitten hävittiin kai 3-2. Olisiko Pihu ollut Bastu? Siellä oli Pomo. En muista ketä muuta. Anyway, niin se splitti mulla meni aika hyvin topissa ja sitten aloin miettiä, että pääsisikö jonkun silleen paremman jengin kanssa pelaamaan. Mm. Ja jotain säätöjä siinä oli. Yksi tiimi, joka niin kuin olisi pitänyt tulla, mutta oli hieman tommosia rottia, jotka sitten Homma. ei tullutkaan sitä tiimiä, ei tapahtunutkaan, niin mä menin tonne Tekeksään. Siellä oli 2 importtia. Robin kanssa mä olin pelannut sen aiemman splitin jo. Meillä oli ihan hyvä jengi kasassa siinä. Ja Baum. Ja Jabaa. sitten niin sillä splitillä me sitten päästiin finaaleihin. Se oli kyllä kova splitti. Se oli Oli vähän joo. harmi, että Työstä. jos olisi ehkä kokemusta ollut vähän enemmän siellä pelaajilla, niin mä veikkaan, että olisitte voittanut ne finaalit. Että siellä ehkä vähän semmoinen Juu. niinku Ja siis, niin, jännitti osaa pelaajista aika paljon. jep. Oli se kyllä osittain sitä kanssa. Ja mulla sattui päähän kaikki 5 peliä. Tai siis 4. Ei ollut mukava kokemus se finaalit. No, joo. Ei, mutta Baumi performasi finaalissa. Se oli kyllä oikeasti hyvä. Ja muut juostiin sitä alas. Ne vaan otti soolotappoja. Se on kyllä ihan totta. Vähän niin kuin Anto juosi tuossa OSM-finaaleissa meitä alas. Niin, jaa, aika lailla silleen just. Ai. Onko mä vaan semmonen jokee ja hemmetti. Onko se äijä Topin Jovi. Onko se aina ne finaalipelit vai miten se ei ollut niissä semifinaalissa vielä, kun Anto juoksi alas? What the fuck? Mitä niissä peleissä tapahtui? Vai oliko se niinku se pre-talkki siinä oven ulkopuolella, joka niinku puffasi Anto, että Anto ei voi hävitä? Jos tälle hävitään, se ei lähtä kotiin autolla vai mikä homma siitä? No, ei se mitään. Emmekään ole finaaleet pitemmälle vielä päässyt. Aina hävinnyt finaaleissa. Joo. No, sitten ei ole vielä edes oltu. Sen jälkeen mä niin kun taas, no itse asiassa mulla oli siinä välissä semmonen Prime League Div 2 splitti, kun mä olin ne menee silleen ne Prime ja FPL splitit, että no niin kun just välikkäin silleen täydellisesti, että pääsee pelaamaan molemmat eikä silleen haittaa. Ja se nyt ei mennyt kauhean hyvin. Meillä oli jotain ongelmia siinä tiimissä. Sitten sen jälkeen mulla tuli aika kova burnoutti LoLista. Mä en pelannut yhtään soolokuuta ennen kuin siinä meni puoli vuotta ja nyt mä oon viime aikoina alkanut taas pelailemaan enemmän, mutta jollakin ihmeellä me saatiin kuitenkin, menin BVC:n pelaa. Mä mietin, että mä olisin jäänyt sinne Saksaan, mutta sai houkuteltua mut sinne BVC:n pelaa FPL:ää nyt tämän vuoden alussa ja jotenkin ihmeellä me saatiin voitettua se splitti, enkä sitten miten. Meillä ei kukaan pelannut soolokuuta. Skrimattiin joku kerran viikossa ja se oli sitä, että me katsottiin, kun Joonas juoksee alas. Okei. Mutta niin, kai me sitten petoskaan aika goat ja Joonaskin alkoi performaa. Joo. Mites hei, kun sä pelasit siellä Div 2 Primessa splitin, niin huomasitko siinä jotain isoja eroja? Skrimasitteko sitä vaikka enemmän tai oliko taso paljon kovempi? Tai mikä siinä oli iso ero sun mielestä? Juu, kyllä siellä mä oon skrimannut
eniten. No, se voi olla, miksi mulla tuli se burnout siitä sitten, mutta Joo. siellä mä oon kyllä skrivannut eniten mistään tiimistä, missä mä oon ollut. Silleen oli melkein aina 3 kertaa viikossa. Ja muutama 5 pelin blokki. Sitten meillä oli T-rakkot siellä, niin saatiin ihan hyvän tasoisia vihuja aina. Joo. Todella hyvän tasoisia. Se auttaa, jos on niinku just Div 2. Ja oltiin korjausolokuussakin, meillä oli 3 GM, 1 Challu. Joo. Juu, Onko mä teillä voin nyt? Ai mitä? Onko teillä nyt Challu ja 3G? Itse asiassa onhan teillä Meillä on Challu. Challu. Meillä on Challu. Kalle on kämpännyt sitä siellä. Totta. Mut joo, mäkin voin sanoa, mäkin pelaan sitä Saksaa. Niin Saksan liigassa aika paljon... Mitähän se sanoo? Siellä tuntuu, mekin pelattiin niitä Prime 2 promoja silloin. Voitettiin se 3, se regular splitti, hävittiin sitten playoffeista. Niin siellä on ehkä, mä en tiedä, ne on ehkä silleen huonompia pelistä, niinku averagelt, vaikka ne olisi high rankisimpia kuin osa vaikka FPL-pelaajista, mutta se määrä, mitä ne pistää tunteen niinku Prime 3:ssakin, niin on ihan sairasta. Juu. Et niinku siellä playoffissa niinku näkyy tiimejä, jotka ei ehkä ollut niin hyviä, niinku pelaajat ei ollut niin hyviä, mutta niiden niinku se tiimipelaaminen oli oikeasti ihan mintissä. Ja oli tosi vaikea pelata niitä vastaan. Ja sitten vertaa Joo. FPL, niin tosi moni jengi FPL:ssä ei tiedä niinku yhtään mitä pelissä pitää tehdä 15 minuutin jälkeen. Ne on silleen, Dragon spawnas, mennään vielä Dragonille. Dragon spawnas, mennään vielä Dragonille, niinku IGZ taas pelasi viime seriassa Civiä vastaan. Et voitais pelaa Sidea, mutta ei kun pelataan vielä Dragonia. Melkein saatiin ne Dragonit. Melkein. Niin. Kyllä siellä huomaa, että siellä on niinku se tiimimakro on paljon parempi, mutta ne ei ehkä mekaanisesti ole niinku yksilöillä niin hyviä. Joo, no mä sanoisin, että silloin kun siellä Div 2 pelasin, niin siellä oli pelaajataso aika korkea, niin kuin melkein jokaisessa jengissä oli Challu. Mm. Ja tiiminä oli kans ihan hyviä. Top lane taso ei ollut kauhean korkea. Niin mä ajattelin, että mä oon siellä niin kuin ihan hyvässä tai silleen en ole out of place niin kuin siellä tasolta. Kyllä varmaan kuuluisin sinne, mutta se on sen takia, että topit siellä oli kyllä huonompia kuin ne muut. En olisi välttämättä niille, siellä oli jotain niin kuin oikeasti ihan top-tason mid-pelaajia esim. Joo, Sitten me demotettiin sieltä. Joo, siellä on ollut kostomia ja kaikkea muuta tämmöisiä. Ne on kyllä oikeasti kovia pelaamaan. Joo. Mä oon kysynyt tosta, että näkisitkö, mulle itse asiassa on kysytty tällä kaudella, että tuossa viime viikolla kysytty, että haluaisinko mä lähteä Prime 2 itse pelaamaan vanha jengi tai vanha tiimiläisen tiimiin. Niin ootko sä miettinyt, että sä menisit nyt takaisin? Vai ootko sä nyt tämmönen Suomi-liigan jyynä, mitä kaikki rupee aina muutaman kauden kun pelaa Suomi-liigassa, niin siitä ei voi sitten enää lähteä ja jäädä jumiin sinne. Mä oon nyt menossa se mun vanhan jengin kanssa, me demotettiin silloin sinne 3, niin mä oon nyt menossa niiden kanssa pelaamaan. Katsotaan päästään promoteen. Breaking news. Okei. Splitti alkaa jonkun vähän yli kuukauden päästä, niin vähän FPL:n jälkeen. Juu, Mutta joo, ei se ole semmoinen, että mä silleen kokisin, että mä välttämättä jäisin. Tai mä kerroin niille, että tää nyt on niin kuin yhden splitin juttu, saatan jäädä, mutta katsotaan, että ei mulla ole silleen sen enempää suunnitelmia. Oli vaan, että sopi nyt tähän loppuvuodelle tommonen ja voisin pelaa. Joo, se on ehdottomasti hieno nähdä kyllä. Mä muistan, silloin kun tää oli Tag X:ssä, niin olisikohan me puhuttu oikeastaan Akselin kanssa jo silloin, että Anto on niin yksi Suomen parhaista top-lanereista, mitä siis FPL:ssä on. Ei nyt tietysti overall, mutta FPL-tasolla, niin sitten ajateltiin ja toivottiin, että toivottavasti siitä ei tule tämmöinen samanlainen Suomi-liigan jyynä ja Afkat tänne, mutta nyt taas näyttää pahalta, kun se itse Lurjus on lurennut tuonne tiimiin. Mä en oikeasti jaksa. Niinpä. En mä oikeasti jaksa. Toivottavasti lähdetään ulkomailla. Ehkä sä pääset LFL. Suomessa tarvittaisiin vähän uusia nimiä tonne LFL. Musta tuntuu, että niinku, tällä hetkellä
niinku ainut, joka Suomesta voi päästä mihinkään korkeaseen liigaan. Tuntuu, että on niinku Simpli. Niinku esim. Jos katsoo Pandasiakin, niin mun mielestä sille ei kukaan muu pelaaja kuin Simpli silleen tasaisesti ole tosi hyvä siihen liigaan. Vaikka esim. Niillä on hyviä pelejä ja sillä on paljon huonoja pelejä, mutta niinku, et Simpli on ainut esim. Joka siellä niinku tosi kovasti kärryy. Joo, Simple on kyllä aika helvetin hyvä. Se on aika hyvä joo. On se niilläkin aika go-to. Mä en tiedä, milloin me saadaan FPLstä joku nousia taas jonnekin vähän korkeampaan liigaan. Vaikka joku, siis Prime 2 on niinku tosi paljon korkeampi kuin FPL. Niinku tosi paljon Onhan se. korkeampi. Onhan se. Joku Joo. LFL 2. No tietysti varmaan vaatisi nyt sitä solku-rankkiakin summalla salapelaajista. Siellä voisi Kalle lähteä vaikka nousemaan, jos se saisi vaikka niin korjattua. Se oli korjattu hetken aikaa. Ja sitten se sanoi, että ok, nyt pitää pelata itteni challuun ja veti all nighteria ja sitten oli, jos sen jälkeen ollut hyvä. Mä yksi päivä katsoin Kalle herästeli 2 päivällä ja se oli aikaisin. Hei, tuli muuten mieleen tässä, kun sä sanoit aikaisemmin ton burnout-homman, niin onko teillä ollut ikinä lolista burnouttia? Mä voin sanoa ainakin omalla kohdalla, että kyllä sitä aina kerran vuodessa on tyyliä. Ehkä nyt on vähän semmoinen low-key menossa. Niin, mitäs teillä? Annetaanko Uko aloittaa? No se oli helppoa silloin, kun oli vielä nuorempi. Ei silloin burnoutteja tullut silloin 5 vuotta sitten vielä. Silloin pelattiin päivästä toiseen LoLe ihan tyytyväisesti koulun jälkeen, mutta nyt lähipäivinä kyllä huomannut sen, että kun ottaa, mitäs meillä oli, 9 päivää putkeen officialeita ja scrimejä tässä ennen vikoja pelejä tai vikaa 3 peliä, niin voin sanoa, että vähän alkoi tulee korvista ulos, kun hävittiin varmaan 18 tai 26 peliä putkessa, niin se victory screen ei enää näkynyt siellä. Joka peli oli defeatti ja katsottiin kultakäyriä ja ne meni sellainen, välillä oltiin 6 tonnia edellä, välillä 8 ja sitten loppua kohden se aina meni yhtä samaan suuntaan. Että I don't know. Mutta kyllä sitä välillä tulee. Mutta se vaan niin solkuusta ei ole tullut vähän aikaa burnouttiin, nyt kun on löytänyt tuon mahtavan jäysen, mitä pelaa top laneissa päivästä toiseen. Se vähän riippuu, että mitä sitä kanssa tekee, mutta kompista kyllä siinä voi tulla aika paljon helpommin mun mielestä, kun on asioita, mihin sä et voi niin paljon vaikuttaa aina, ja sitten on paljon eri tekijöitä, jotka voi vähän aiheuttaa tuskaa ja tukalia tunteita, mutta ei ole mitään hulluja burnoutteja koskaan. Se on sellaisia lyhyitä ja ytimekkäitä, mutta vanhetessa tulee enemmän, sen huomaa. Okei. Voi jatkaa. Mä en tiedä, mäkin silloin kun mä Primeissa pelasin, me pelattiin vielä sit joku tämmönen rahaturnaus, että me oikeesti skirmaattiin siis 5 kertaa viikossa silloin, kun me haluttiin promoa. Siis tosi paljon pelattiin, mutta mä tykkäsin siitä. Mä en oo ikinä ehkä burnoutannut. Enemmän, että Solguessa on ehkä enemmän vaan se, että Solgu on niin huonossa stateissa ATM, että sitä ei niinku ole järkeä pelata. Siis esim. Mullakin on -6 geinit defaulttina, niin mun pitäisi vetää jollain 70 winratella, että mä voisin nousta yhtään. Mutta en mä tiedä, kompissa ehkä burnoutti tulee siitä, mä muistan, no se ei ole varsinainen burnoutti, mutta silloin kun mä pelasin, no siis eka FPL-kausi Peteessä, se ei edes ollut niinku burnoutti, mutta se oli semmoinen enemmän niinku tiedätkö, vituutus. Että se on vaan silleen, että jossain kohtaa kautta, sun oli yli puolessa välissä kautta, sä vaan älyät, että mä oon vittu jumissa tässä. Että niinku, et vittu, voiko tää kausi loppua? Että sä et halua lähteä siitä, mutta sä et halua jäädä siihen. Niin mä näen, että monella voi olla esim. FPL silleen, että jos vaikka kausi menee huonosti, alkaa huonosti, tiimi pelaa huonosti, jollain menee moti tiimistä, niin sit voi olla äkkiä silleen, että se on vähän, mä en tiedä onko se niinku burnouttia vai onko se vaan silleen, että niinku ei vaan kiinnosta. Että niinku joku heittää tiimissä läskiksi tai jotain ei kiinnosta ja sen takia hävitään kausi. Niin, toi on kyllä tuttu fiilis, että ehkä tuntuu, että on jumista. Ehkä nimenomaan tuossa täkäksessä saattoi olla ehkä mä nimenomaan itse asiassa inttasin yhdet scrimmitille, että pääsee pois sieltä. Oho. Mutta lopulta kyllä mä sitten jään pelaamaan, mutta on toi aina vähän paha jos se menee semmoiseksi väkisin pelaamiseksi, niin ei se ole kiva enää siinä kohtaa. Mutta se on semmoista. Aina ei mene silleen, mitä ajattelee.
mäkin voin vähän avata sitä, että miten mulla silloin se meni, että musta tuntuu, että mä oon aina ollut semmoinen pelaaja, että mua ei silleen kiinnosta mitä niinku, tai hävitäänkö me vai ei, kunhan mä itse niinku teen niitä parhaita playtä, niin se ei silleen vaikuta mun burnouttiin tai siihen, että onko todella turhautunut siinä pelissä tai muuta. Odota vaan, sit niinku- kun sä hävit 20 peliä putkeen ja jokainen Ei, peli mutta- on ihan ei, vaan- Siis silloin just siellä Prime Div 2, siis mehän niinku oltiin, tai me devotettiin sieltä, että aika paljon me kyllä hävittiin. Ja niin mä en kokenut, että ne häviöt oli niinkään se, mikä siihen vaikutti, vaan se, että me pelattiin niin hulluna silloin. Sitten oli vähän coachin kanssa turhautuneisuutta sun muuta, mutta joo, sen jälkeen mä kyllä niin kun, itse asiassa osasyytä siinä, miksi me niin kun demotettiin, tai siis me oltaisiin menty sinne relegationiin, niin kun, vaikka olisi mikä, mutta musta tuntuu, että me oltaisiin voitettu ja pysytty liigassa, jos mä olisin pelannut jotain muuta kuin TFTtä sen 2 kuukautta siinä sen niin kun splitin loppupuolella. Että se oli vähän my bad ja vähän paha niin kun, tunne siitä jäi ja sen takia mä nyt menenkin sinne taakse ja katsotaan, että päästäänkö promoteen nyt. Mutta anyway, niin juu. Ja sitten siinä oikeasti kesti tosi kauan ennen kuin mä sain takaisin sen fiiliksen, että pelasin just 0 peliä lulia 2 kuukautta ja sitten jotain ihan hupisolkuu-pelejä puoli vuotta. Alright. Joo. Redemption-arkki siis tulossa nyt. Niin. Pakko käydä nostamassa joukkuetta takaisin. Jep. Toi kuulostaa Niin vaaralliselta, jos sulla on tuollainen Redemption-arkki-style, niin sittenhän sähän voi lähteä FPLstä, niin kuin sä oot voittanut finaalit, eikö se näin kanssa ole? Mä oon voittanut finaalit. Mitä? Miksi mä muistan sitten... Okei, mä muistin väärinpäin. No Tässä näköjään meidän meillä on host yksi voittaja. Fuki 200. Mutta et on LAN-finaaleita voittanut. En No mä- oli ne LAN-finaalit, mä en ollut paikalla kyllä. Eli meillä on yksi voittaja täällä. Kerrankin. Tämä on erikoinen jakso siitä, että tällä kertaa me otettiin voittajia tänne. Yleensä meillä on vaan ne häviäjät. Oho. Joo, Ei mutta siis vaan- sekin oli semmoinen, että ei oikein tullut sen jälkeen kauhean voiton fiilis, kun oli finaali. Ei Mutta hyvä vähän kyllä. oli mitä oli. Mm. Ei vihulla ei ollut top-laneria, niin Niin, se oli se Jyväskylän keissi, joo. No Se oli- siis Tampereen Mut kyllä nythän se Joo. olisi niinku paras silleen, no tässä on puhelussa 2 tyyppiä, kello mahis päästä sinne finaaleihin vielä. Ja yhdellä on vielä kästeripaikka siellä. Niin Analysti. Niin, analysti. Niin kun tää kumminkin on Vikapaidia-finaali, viimeinen FPL-finaali, niin tämähän olisi silleen niinku tärkeä, että kuka tämän voittaa, koska tämähän niinku jää FPL-historiaan sitten äärimmäisen tärkeänä, että kuka on viimeinen jengi sinne. Se on kyllä hyvä, kun Finhouse aina mainostaa, että tämä on viimeinen FPL-kausi, viimeinen regular viikko FPL:ssä. Sitten seuraava kausi on käytännössä samanlainen varmaan eri nimellä vähän. Siellä tulee joku turnaus, mihin kutsutaan vaan FPL-jengit. Ja sitten seuraava turnaus on vähän samanlainen, mutta siellä on ehkä yksi FCL-jengi, joka on voittanut jonkun FCL-turnauksen. Joo. kyllä mä tykkään siitä, miltä ne formaattimuutokset kuulostaa. Joo, siis mä siinä en tiedä, onko teillä niinku mitään dataa siitä, mutta onko se niinku semmoinen, että sun pitää grindata vuosi niinku pisteitä, että sä pääset sitten, tai sitten eihän kukaan niinku varsinaisesti tiedä, mutta niinku, että onko se niinku, tuleeko siitä semmoinen kausi, että sä voit promotea johonkin uuteen NLC:hen sitten niinku vuoden lopussa, että kun se on tommonen pistejärjestelmä, toihan on tosi hyvä, mutta silleen toi on aika semmonen, että sun pitää samalla tiimellä, tiedätkö, niinku puoli vuotta, 9 kuukautta grindata, että sä niinku pääset sinne promootiturnaukseen, että niinku, ainakin omasta mielestä, jos niinku havittelee niinku päästä korkeammalle tasolle, niin ei kyllä kannata grindata niinku koko vuotta FPL ja toivoa, että tiimi on kasassa 9 kuukauden jälkeen, vaan et ehkä sitä Joo, kannattaa itse kokeilla päästä Ehkä. ylöspäin. Joo, se on kyllä vähän epäkohta siinä, että niin kun, joo, siinä on se mahdollisuus teoriassa päästä ylöspäin, mutta ei se ole se tapa, millä sä pääset ylöspäin pelaajana.
Niin, Toi se on varmaan. turnausjärjestelmähän on niinku hyvä, mutta toihan tulee käytännössä sama kuin Kynärissä. On niinku, että sä grindaat koko vuoden sitä, että sä pääset majoreille. Ja sitten kun sä pääset sinne majoreille, niin pelkästään niinku niinku stickerirahat siitä pelistä on, niinku, tiedätkö, niinku, se on jo voitto. Mutta sen tuossa 9 kuukautta grindaat FPL ja pääset NLC, niin se ei vielä ole niinku, sille ei oikein tee vielä mitään, kun ei tiedä edes, että onko NLC tai mitään muuta. Meet johonkin brittiliigaan vaan jyynäämään sitten. Tää on nähdä ihan mielenkiinnolla oota. Joo. Mutta mä siitä Niin. tykkäsin, että ne splitit on niin kuin enemmän semmoisia muotoa, eikä semmoisia pitkää splittiä, jossa niin kuin suurin osa niistä peleistä, mitä sä pelaat, on turhia, kun tiimeillä on tasoero tai muuta. Tai että se on semmoinen vähän lyhyempi ja niin kuin, tulee kiinnostusta katsojille myös enemmän. Tuntuu, että näiden aikana silleen loppuu vähän. Niin, mutta se varmasti johtuu ehkä vähän muistakin jutuista, mutta toi on kyllä totta, että kun se on turnausmuoto, niin siinä ei tarvitse katsoa sitä kauas. About 1,5 kuukautta taitaa kestää yleensä regular splitti FPLs, niin ei ehkä tarvitse katsoa sitä, ehkä niitä vähän tylsempiä pelejä niin kauan sitten. Niin. Tossa on kyllä toi puoli toisaalta, että aika nopeasti sieltä sitten tippuu ne heikommat, kuin että sitten, että se kaikki käy vuorotellen pelaamassa vaikka X-jengiä vastaan esimerkiksi. Mä muistan, FPLs oli se lyhyt seasoni, mikä kestikö se tyyli joku pari viikkoa tai jotain, missä oli ne 2 brackettia, että oli A ja B. Niin se oli oikeasti tosi hauska. Muistaakseni siinä oli 4 jengiä ja olisiko ollut 2 pääsi jatkoon? Joo, siitä mä just puhuin silloin, kun mä sanoin, että mä pääsin ekan kertaa playoffeihin silloin roundsissa. Ai niin joo. Niin siis se oli oikeasti niinku silleen omalla tavalla hauska. Ei se koko aika toimi silleen, koska se on aika niinku rankka systeemi. Mut silleen, se on yllättävän hauska katsojan näkökulmasta, koska silleen niinku jokainen peli on niinku tosi tärkeä. Koska sä kamppailet niinku 3 jengiä vastaan, niin sun pitää olla parempi kuin 2 niistä muusta jengistä. Niin se on ihan mielenkiintoinen formaatti siinä mielessä. Ei se formaatti oli ihan hyvä, mutta ei se pitkällä juoksulla ole hyvä, mutta silleen, niin. Väliturnauksena niin tosi kiva kyllä. Niin. Se, mikä muulla oli siinä vähän niin kuin ongelmana tai tylsä kohta oli, että tiimit oli hubimeiningillä kaikki siellä. Joo. Jos olisi ottanut tosta, kyllä. Hyvä split. Totta. No joo, tostahan me voidaan sitten mennä tietysti eteenpäin. Et kun me ollaan puhuttu nyt vähän FPL:stä ja kaikista sun taustoista ja näistä, niin sit voitaisiin ihan nopeasti käydä läpi, että näitä nykyisiä FPL-playoffeja, mitkä on tulossa tästä nyt sitten ensi viikon torstaina, taitaa olla ekat pelit, ja jos me nyt katsotaan tuosta noita tuloksia, voin laittaa itse asiassa tuosta ton kuvan tonne meille, niin tuosta kuvastahan näkee suoraan, että bottom 3 jengit ei käytännössä voi liikkua enää mitenkään, että siellä on Eclipse 10, IG 109, Civi 8, sitten siellä on FRM, Bastu tai Lari, niin yksi niistä jää ulos playoffeista pakosti. Blue Whites, EA, Arcane, Enigma ja Rich Gang on top 4, eli ne on upper bracketissa pakosti kaikki. Mutta bottom 3 jälkeen ei ole niinku mikään lukittu varmaan vielä. Tää siis jaksohan kuvataan sunnuntaina ennen pelejä. Eli tämän päivän pelit määrittää sen, miten nuo siidaukset menee, mutta siis nuo playoff-paikat on muuten varmat, paitsi no 5. ja 6. sijoitukset. Et top 4 on, no jos Rich Gang voittaa, Rich Gang on 1, jos Rich Gang häviää EA 1, sitten Rich Gang 2, BV 3 ja Arcane 4. Onko tai teoriassa, siis no jos AE voittaa Rich Gang ja Blue Whites häviää, niin silloin AE on 3 ja BV on 4. No, mutta onko AEn head noihin Baston, Lari ja FRM, onko se kaikkiin positiivinen? Onko siinä sen, että saatte vielä olla? Ei ole FRM. Eli jos FRM voittaa 2-0, niin siinä on ei, mutta Arcane Enigmalla on karttaerotus niin iso, että... Joo, siis me ollaan kyllä top 4, me ollaan varmasti. Mun mielestä saatellaan olla 3 tai 4. Siis jos te voitatte meidät tänään ja BV häviää tänään, niin te menette 3. Onko se niin? Niillä on head to head meihin, mutta
No en tiedä. Sillä on 6 ja teillä on 5. Eli no teidän pitää voittaa meidät 2-0, No, että te menette niiden yli. joo. Mut Joo. joo, Ei sillä ja, ole silleen väliä. ja, Niin. joo, ja Rich Gangilla sama, eli jos Rich Gang voittaa, Rich Gang on 1, jos Rich Gang häviää, EA on 1, Rich Gang on 2. Eli oikeastaan no periaatteessa BVkin voi olla 2 ja Rich Gang 3, mutta ei sillä nyt ei ole sille top 4 muuten merkitystä. Kuka on 1 saa valita 3 ja 4 muistaakseni, etkä vastaan pelaa. Ehkä 2. Ihan nopeasti sanon vielä, että jos Bastu saa 1 kartan BVltä, Bastu on playoffeissa, joka tarkoittaa sitä, että Lari tippuu sieltä. Mutta jos FRM häviää 2-0 tai 0-2, niin silloin Lari menee playoffeihin eikä FRM. Mutta FRM:llä taitaa olla Chivi vastassa, joten olettaisin, että he 1 kartan ainakin saa. Niin, eli oletetaan, varmaan kaikki olettaa tälleen, että playoffit näyttää ehkä Rich Gang, EA, BV, Arkane, Enigma, Bastu ja FRM. Tossa olisi niinku meidän top 6. Joo. Et mä veikkaisin, että Lari ei ehkä mahdu tonne playoffeihin tällä kertaa, mutta pakko sanoa, että aika tiukka season ollut, että ei tiedä kyllä mihinkä kukakin oikeasti menee, että olisi voinut mennä mitenkä päin vaan, että yksi series, kellä vaan voitto häviä, niin olisi muuttanut ihan kaiken. Joo, tuntuu, että tällä seasonilla tuli ehkä upsetteja silleen yllättävän paljon. Tiedätkö, että vaikka talvella kun oli splitti, niin se oli ehkä sitä, että huonommat jengit otti ehkä karttoja, mutta ei ne kyllä ottanut niin kuin koko serieseen. Niin nyt sitä on kyllä ollut aika paljonkin lopulta jopa. Et mun mielestä on ollut aika paljon yllättäviä tuloksia tossa. Niin kuin, no FRM, siellä nyt oli se, että kai olisi ehkä pitänyt VG tulla mahdollisesti, mutta siinä nyt kävi mitä kävi, niin FRM olisi varmaan näyttänyt ihan eriltä. Ja FRM sitten myös voitti Arkane Enigma, mikä oli sairasta, mutta siitä FRM taas hävisi Larille, mikä oli taas sinänsä silleen sairasta, kun katsoi tuloksia. Niin on ollut kyllä aika sairas seasoni lopulta, mutta onhan noi top-tiimit. No Blue Whites oli vähän silleen, että siinä kyllä oli aina semmoinen chanssi, että ne voi kyllä olla korkealla. Että vähän riippuu, että miten ne nyt pelaa, mutta aika sairas seasoni lopulta. Imo. Toki bottom-tiimit, ne on aika selvät ja siellähän ne onkin. Kyllä. Mitä Ukko mieltä nopeasti FPL-kaudesta? Miten meni niin omasta mielestä muistaakseni viime jaksossa taisit sanoa, että IGZ voittaa FPL, mutta pitäisi ensin voittaa Chivi ja Kymppisiä. Niin... IGZ:llä meni tosi kovaa. Ainoat voitot taisi olla Eclipse ja jotain toista tiimiä vastaan. Ja ne oli kauden ekat 2 peliä ja sen jälkeen se olikin siinä. Kausi olisi voitu tehdä pakettiin siinä kohtaa. Oltiin 1 hetkellisesti. Mutta ei mitään hassumpaa. Asioita tapahtui ja joka päivä meni vähän huonommin. Mutta iloisesti sitä sitten lähdettiin viimeisen pelin jälkeen nauttimaan illasta. Anycase. Kokonaisuudessaan ihan mielenkiintoisesti jakautui joukkue loppujen lopuksi. Olisin olettanut, että meidän FCL, Upen Coming, Civi tai IGZ olisi vähän pärjännyt korkeammalle, mutta ei käynyt tällä kertaa näin. Mutta loppujen lopuksi siellä kyllä näkyy aika selvästi, että jotkut joukkueet on toisia parempia, jos vertaa just tätä top 4, jotka nyt sai GA tästä, niin on siellä selvästi vähän parempaa tekijää Riftillä, niin leinillä kuin kartallakin välillä. Tosin Dragsteri melkein jäi IGZ-allekin tossa. Sitten ja Rich Gangissä saattaa olla vähän heikkauksia silloin tällä, mutta tiiminä on yllättävän vahva. Se on selvää peliä ja sitä on haastava lähteä punissaan siinä kohtaa. Mutta ei mulla mitään suuria nostoja muuten tuolta löydy tähän hätään. Mä en oo seurannut tarpeeksi muiden tiimien välisiä pelejä, niin mä yleensä katselen aika pitkälti vaan omat pelit vastaan vihut, että mitä siellä Riftillä kävi. Joten Riftillä ei käynyt hyvin pitkälle, niin ei mulla muuta lisättävää tohon. Hyvä kausi, tiukka ja meno pelejä. Joo, sit Anto vielä, annapa mielipide tosta, niin voin sitten lopuksi antaa. Juu,
On kyllä ollut outo kausi. Silleen, kuka tahansa voi häviä kenelle tahansa, jos on yhtään mitään järkeä. Mm. On niinku, en tiedä, onko yksikään tiimi sillä paikalla, minne mä olisin ne pistänyt. Ei. Joo, ei ole kyllä yksikään, ainakaan tämän hetken sijoituksissa. Mutta jos noi top 6 on noi, mitä me just sanottiin, tai mitä sä Dragsteri sanoit, niin ne olisi kyllä samat, mutta ei ole samassa järjessä, mihin mä olisin ne pistänyt. Mutta on silleen ollut ihan hyvää kontenttia kuitenkin, että se on vähän tylsää, jos sama jengi tulee aina ja voittaa ja menee haastikseen. Juu, voitettiin taas. Jees. Se oli vähän se meidän BV-kausi. Siis oikein, mä hävisin kai 2 karttaa sillä kaudella. Ei 3. 1 regularilla ja 2 playoffeissa. Ei ollut mitään järkeä. Joo, tämä on kyllä paljon kiinnostavampaa. Joo, siis mä voin sanoa tähän vielä ehkä sen verran, että munkin mielestä tämä kausi on oikeasti tosi mielenkiintoinen. Niin kuin mä sanoin, se viime FPL-serieksen jälkeen niin siinä ihan FPL-haastattelussa, että tämä kausi on niin kuin mielenkiintoinen, koska mun mielestä täällä ei niin kuin voi voittaa ketään. Niin kuin, tosi monesti FPL:ssä on porukka se, että no nämä äijät voittaa nyt tämän pelin ja nämä voittaa tämän pelin ja nämä voittaa tämän pelin, mutta ei se vaan mene silleen, että tosi moni tiimi on, niin kuin, pelaa tosi vaikka nopeita ER-lyä, niin kuin Eclipse. Niin kuin Eclipse esimerkiksi on tosi hyvä jengi pelaa ensimmäiset 10 minuuttia. Ja sen jälkeen ne ei osaa enää pelata videopeliä. Mutta ensimmäiset 10 minuuttia ne on oikeasti niinku liigan, ei parhaimpia, mutta oikeasti niinku hyvällä tasolla. Mutta sitten ne vaan tippuu. Niin täällä on tosi paljon jengiä, niinku, ketkä osaa pelata esim. ER-lyn tosi kovaa. Niin niitä vastaa esim. Jos Grimais. Niin esim. FRMkin voi olla semmonen tiimi, ketä jos Grimais, niin varmaan oppis paljon, niinku, että miten ER-ly, tämmöistä tosi aggressiivista ER-lyä vastaan pystyisi pelaamaan. Joo, Niin. musta se on kyllä vähän outo homma, että FPL-tiimit ei osaa niinku endaa peliä. Mun mielestä se on niinku se, tai ainakin me ollaan tiiminä, musta tuntuu, me ei niinku oikeastaan ikinä trevata liidejä. Joskus ollaan silleen hubi pelattu ja trevattu sen takia, mutta jos me oikeasti yritetään, niin me ei trevata liidejä, mutta usein ärryssä jäädään kovaakin jälkeen. Ja ollaan aika huonoja pelaajia niinku järjestä. Mutta niin se on jotenkin, en tiedä. Pitäisi saada enemmän Suomi-Baroni podcasteja varmaan, että tiimit oppis jotain. Legit. Sitäkin mä mietin, me taas taidettiin viimeksi antaa hiittiä, että ei ole paljon näkynyt. Eikä tullut senkään jakson jälkeen vielä uutta jaksoa. Ei ole tullut jo. Meillä ei ole se säännöllisiä rytmi nyt ollut tässä. Niin ollaan mennäkään säännölliseen piiin kuitenkin. Okei, mun on pakko heittää tähän vielä tuohon niin sun juttuun kommentti, että mikä teidän mielestä on se syy, että kun Suomessahan puhutaan aina siitä, että niin porukat ei ole mekaanisia, mutta kaikki on niin veteraaneja ja on niin paljon makroa, on niin kuin pelattu 10 kautta. Niin mitenkö tiimi niin IG:ssä tai jossain 10 veteraania ei osaa pelaa makroa? Mä en käsitä. Hei. Musta tuntuu, että se oli mitä vähemmän me pelattiin toistemme kanssa, sen parempi. Ja sitten jossain kohtaa me vaan alettiin vetää. Toi kuulostaa hyvältä. Alettiin vetää toisemme eri suuntiin. Siellä haluttiin vähän olla sidella välillä ja sitten yhtäkkiä räjähtääkin teamfight. Ja sitten me ollaan teamfightaamassa 30 minuuttia putkea ja sideit palaa viimeistä päivää. Me ei päästy samalle pakelle siitä, että miten me pelataan tilanteita enää loppua kohden. Ja kaikki halusi tehdä vähän eri asioita. Niin sit se, kaikilla oli liian paljon, miten sen sanoisi. Kukaan ei halunnut adaptoitua siihen, miten toiset pelasivat. Ja vaikka adaptoitiin, niin sitten se oli sellainen, että pelattiin ne paskat kaalit, eikä ne hyvät kaalit. Niin siellä ei oikein sanottu, ei tehdä näin, tässä ei ole järkeä. Vaan sitten se oli sellaista loppua kohde, että mennään vaan. Vittu, tonne mennään. Okei. Dragonic 15 sekuntia. Joo, ei me voida entry, mutta entrytään vaan. Ja sitten me entryttiin ja 5 jää makas kuolleena 5 sekunnin jälkeen siinä. Mun on pakko kysyä tuohon, että onko niinku, tää tulee enemmänkin Antolle ja Ukolle, koska te pelaatte nyt, niin kun tapahtuu tätä, että niinku ei osata entata pelejä, AElla ei ehkä ole niin paljon sitä, mutta
että niinku johtuuko se siitä, että teillä niinku kallaa niinku vaikka 3 tyyppiä sitä peliä? Vai johtuuko, niinku, kun esim. Mä voisin sanoa Rich Gangista meillä 1 jätkä kallaa, ehkä joskus 2. Niin niinku, se menee sille yhden jätkän pillin mukaan, että koko ajan se peli etenee. Tietysti jos tulee virheitä, niin se on niinku sit sen kalleen vika. Mutta niinku, mä oon huomannut, että tosi moni tiimi, kenen kanssa mä puhun, että niinku, miksei osata vaikka pelaa makroa tai niin sanotaan, että no kun meillä on niinku aina eri näkemys niinku kalleista. No jos yksi jätkä kallaa, niin kaikkihan seuraa sitä. Sitten jos se on huono kalli, niin sitten se on huono kallaaja. Tai sitten niinku kaikki tekee virheet totta kai. Mutta niinku, että onko teidän tiimeissä sitä, että niinku kaikki haluaa kallata ja sen takia se on sekaasta? Vai mistä se johtuu? Aloitatko Anto? Juu. No, mä... No, mun on vaikea sanoa tuohon mitään, kun mun mielestä se on äärimmäisen helppoa endata pelejä, jotka on, joissa on liidi. Tai niin kun, en ehkä osaa sanoa, että miksi jotkut tiimit ei osaa. Se voi olla siitä, että on eri näkökimoksia, mutta niin se voi olla siitä, että niin kuin, monta koolaa, mutta mun mielestä se on semmoinen asia, mikä pitäisi fiksata skriveissä, että saa vähän samalle niin kuin, sivulle siitä, miten niin kuin, pelataan ja voitetaan pelejä. Ei se silloin pitäisi ongelma olla, että monta niin kuin, koolaa, koska kaikki on samalla sivulla ja että niin kuin, pelataan dashi, lataan 2 linjaa, lataan tälle ja tälle, ja se on niin skriptattu tämä peli. Jos sulla on liidit, sä vaan voitat. Tai tietenkin, no hyvät tiimit pistää vastaan, mutta onko Suomessa semmoisia? Voi olla, että joo. Voi Okei. Oikeasti hyviä. Mutta mulla tuli ennen kuin Ukko päättää sanoa, siis mulla on vaan jäänyt niinku, just tosta niinku isoimpana mieleen IGZ vastaan FRM. IGZ, olikohan se Game 1, johtaa yli joku 7 tonnia. Niillä on just Baroni. Siellä on Dragoni spavnaamassa. Vai olikohan he spavnaamassa? Mennään vaan sinne bottiriveriin ja Kaapi Evelyn vaan tulee sieltä tappaa teidät. Mä olin vielä ulkona siitä tilanteesta. Mutta Ja teillä oli niinku midi-wave ja teillä on Baroni. Ja vihulla on komppi, mikä ei voi vaan kävellä teihin. Että ei ole niinku pakko kävellä niihin. Ja jos te vaan käveli sitten siitä waveillä, niin te voitatte. Niin kun mä katon noita pelejä tolleen, mä mietin silleen, että okei, että mä en vois niinku ikinä heittää tota. Teillä oli joku 7 tonnia, teillä on Baroni, teillä oli Dragoneita, vihulla ei ollut wavei, vihulla joku Evelyn Baroni vastaan. Ja te teette ainoan playn koko kirjassa, millä te voitte hävitä sen pelin. Ja te hävisitte heti siihen se peli. Joo, siinä oli 10 niinku tapaa voittaa se peli loppuun. Jälkikäteen todettiin, että sillä ei ole väliä mitä me tehdään, kunhan me vaan kävellään midistä lävitteestä siihen saakka, kunnes vihut ilmestyy sinne ja sitten me saadaan tehdä mitä me halutaan sen Baronin kanssa. Mutta sitten sieltä tuli joku kaali, että hei, mennään tonne pottiinkin. Ja sitten käveltiin siihen pottiin. Jollain taisi olla Farsight siinä vielä käytettävänä siihen lähimpään puskaan, jossa varmaan se isoin tretti oli, mutta jostain syystä se nappi ei painettu. Mutta any case. Se oli hyvä, kun me vielä, siellä siis oli Veikar, Evelyn, jotkut 2 hahmoa. Any case, ja vihusupportti oli tuolla spawnista kuolleena, kävellään Potteriverin puskaan, ja Veikar keitsi Evelyn one-shottaa meikäläisen Gnaarin siitä. Tai two-shottaa, koska mä pääsin karkuun ja kävelen takas sisälle. Ja sit se olikin ohitte 30 sekuntia toiseen suuntaan ja Nexus räjähti. Niin, mutta mitä mä voisin tuohon tulla vielä sanoa tuosta endaamisesta, sotkaallaamisesta. Niin ainakin IGZ taas meillä vaan yksinkertaisesti oli se ongelma, että me ei saatu ihmisiä pelaamaan samalla pakella enää loppua. Siis niinku, siellä oli oikeita kaalleja paljon, siellä oli vääriä kalleja paljon, mutta se, että me ei enää pelattu yhteen niihin kaalleihin kunnolla, niin kusi ehkä eniten. Siellä ei respektattu, silloin kun siellä ollaan sidella, niin ei respektattu midissä, ja sitten jos oltiin midissä, niin ei respektattu sideja, ja se oli ihan horror tilanne. Joo, toi on aika... Ja sitten tosta tulee se, että kun mikä ei toimi, niin sitten kokeillaan sitä 5 aran midiä ja sitten vaan kaikki sideit valuu, sekin on niinku... Ei, se on tosi monella jengillä niinku näkynyt FPL:ssä, että me ollaan kustu... Esim. Niinku IGZ vastaan me kustiin housuun ainakin ekan peli EARly ihan 1000-0, mut sit te varpaisitte araamaan midissä ja sitten vaan niinku valvoitte liidin takaisin, mutta niinku... Ei mitään niinku esim. Teiltä pois, että just niinku se teidän EARly oli oikeesti tosi hyvä. Siinä huomasi, että siinä on idea, mutta sit late gameissa tai mid gameissa niin se huomaa niinku tosi monella muullakin FPL-jengillä, että sieltä vaan niinku
Mä en tiedä, loppuuko se niinku ideat vai eikö tiedetä oikeasti niinku mitä pitää tehdä? Kun teillähän oli esimerkiksi joku 4 tonnin liidi vai 3 tonnin liidi. Ei, ideat ei lopu. Ne ei varmaan loppu. Ideat ei ole loppuva sillä joukkueella, että kyllä sitä yritetään tehdä vaikka ja mitä, mutta ei vaan löydetä oikea okei. tempoa. Mutta oliko teillä mitään ihmeellistä tähän vai haluatteko siirtyä vielä? Voitaisiin tehdä nopeasti silleen playoff predict, että 6 jengiä playoffeihin menee. Ollaanko kaikki samaa mieltä, että se on Pärän Bastu ja sitten se top 4? Mä Vai oon sitä onko- mieltä, joo. Joo. Eli kukaan ei Eiköhän asia, se että oo. Lari menee. Eikö se ainoa erottaja tuossa on vaan se, että saako Bastu? No siis, Jos niin. Bastu saa yhden kartan, ne menee. Ja, tai sitten isolla jos todennäköisyydellä FRM... se olisi filliruletti. No siis siinä on se, että joko FRM hävii 2-0 Civille, tai Bastu saa yhden kartan PV. Niin sitten Lari tippuu. Noi FRM-series mä veikkaan, että siinä saattaa käydä siinä, että tulee niinku yksi pieni lapsu, että ne hävii yhden kartan, mutta ei ne kyllä kahta tule häviä, koska niillä on kuitenkin varmaan silleen, tiiätsä, että ne tietää, että ne on paljon parempia ja niiden pitäisikin voittaa, mutta sitten siinä voi olla samaa silleen, tiiätsä, että no vittu, tulee joku Eikö pikku joo, lapsu. itse asiassa FRM on silleen, että jos ne No on aika shaky. jos ne hävii sen serieksen, ne tippuu. Eli niiden pitää voittaa. Ei Joo, riitä että sillä on... Ei riitä kartta. Tulee head to head ja sitten Larilla on se head to head. Eli FRM pitää voittaa series ja Bastun pitää voittaa vain yksi kartta. Siinä on niinku toi meidän jakaja. Aloitetaanko vaikka Antosta, että mitenkä sun playoffit menee? Voit niinku ihan tämmöisen hypoteettisen tilanteen tehdä, että kuka sun mielestä saa ykkössiidin, ketä ne valitsee ja mitenkä lähdetään niinku etenemään. No, me tietenkin voitetaan tänään illalla, niin EA saa ykkössiidin. Ne valitsee... Mä en ole ihan varma, voiko siinä niinku kakkossiidin valita, mutta Joo, ei voi, se on 3. tai 4. Kai. kuka sun mielestä on 3. ja 4. siidi sitten? No te ootte pakosti 4. Niin, eikö me olla sitten? Te ootte niin. 4, mutta se on... No menee karttaerotukseen, se Se on BV tai me, jotka ne valitsee. En ole varma, ketkä ne valitsee, mutta joka tapauksessa mä oon tyytyväinen, kun ei tarvitse olla BVtä vastaan. No niin, ärsyttävää. Ja... Niin, no musta tuntuu, että lopulta... Okei, mä toivon, että EA pääsee suoraan finaaleihin. Koska niillä taitaa olla jotain pelaajasotkua, että ei välttämättä pääsisi kaikki silloin niin kuin lauantaina silleen semifinaaleissa tai mitä ne onkaan. Meilläkin on sama meidän tiimillä. Joo. No mutta joo, EA on ollut aina se, jonka niinku, tai viimeiskin jäi vähän karvas maku suuhun, kun ei tunnu kunnon voitolla niitä vastaan siellä finaaleissa, niin mä toivon, että ne on finaaleissa ja että se on me vastaan Rich Gang Finland siinä lauantaina ja sitten me voitetaan ja mennään finaaleihin. Näin mä sanon, että se menee. Toi olisi oikeasti siis... Toi olisi silleen hauska, koska mä voin sanoa seuraavaksi, että mä voin tohon vielä antaa sen, että me voitettiin EA NLC Gauntletissa, ei päästy NLC:hen. Ei ole mitään EAta vastaan siis. Ja sitten Arcane Enigma on kysynyt mua kovasti Arcane Enigmaa tällä kaudella. En ole mennyt. Niin se olisi silleen myös... Ei ole mitään Arcane Enigmaakaan vastaan, mutta olisi tosi kiva pelaa uudelleen teitä vastaan, varsinkin riippuen miten tämä päivä menee. Varsinkin jos hävitään, niin sitten haluaa uudelleen pelata. Mä oon ihan samaa mieltä, että mä oletan, tai mun prediction on se, että me ollaan eka, EA on toka, BV 3, Arcane Enigma 4. Niin kuin mä sanoin, me otetaan varmaan filliruletilla se, että kuka tuolta otetaan. Että en voi sanoa, kumpi sieltä tulee. Mä toivon, että... mä en toivo mitään, koska BV on best of vitosissa varmaan aika pelottavaa oikeasti. Mut me varmaan otettaisiin Arcane Enigma sieltä. Tai niinku otettaisiin varmaan, jos saatat valita, mutta menee rullalla. No me ollaan Finuissa, mutta Lowerissa mä kans toivoisin, että sieltä tulisi sitten EA vastaan Arcane Enigma.
Mä haluaisin nähdä oikeastaan molemmat jengit Best of Vitosessa. Mä ehkä toivoisin, että Arcane Enigma olisi finaalissa meitä vastaan, koska mun mielestä se on vähän ehkä mielenkiintoisempi, koska EAta on nähty niin paljon aina. Ja Arcane Enigma, no vielä en ole pelannut teitä vastaan ikinä, mutta se olisi hauska pelata teitä vastaan. Ja sit siellä me voitettaisiin finaalit 3-2 teitä vastaan. Idema. Sitten voisi Boppa sanoa nopeasti omat. Analysti. Nyt täytyy saada tarkat tulokset sitten. No, EA Blue Wedge-finaali. Okay. Miten tämä nyt niinku päättyi tämä regulari, niin se nyt on... Mä tiedä, onko sillä nyt niin silleen... Mä sanon, että no Richcan pitäisi ainakin voittaa tulosten perusteella Arcane Enigma, koska ne on vaan ollut... Jotkut on silleen Richcangista, että no onko ne nyt niin hyvin, mutta... Tulokset puhuu toisaalta lopulta puolestaan, niin Richgang on ollut kyllä ehkä se most consistent jengi tulosten puolesta. Pelejä on välillä vähän mitä on, mutta ne on kuitenkin voittanut pelejä enemmän. Niin mä veikkaan, että Richgang varmaan voittaa. Sitten, niin ja sitten sanoit, että Blue Watch on tosi pelottava tuossa Philly Rouletissa. Mä taas mietin, että jos siellä tulee vaikka huono rolli useampaa kertaa, niin se voi olla kyllä niille huono juttu, mutta se on taas se, että riippuu, että mä en ole ihan varma, mitä sääntöjä niillä on niissä, että voiko niille esimerkiksi tulla sama rolli uudestaan vai onko siinä ihan eri rolli? Voi tulla. Joo, mä sanon tohon vielä, että BVC ei pelota se ruletti itse, vaan se, että niiden champit on, tai niinku periaatteessa niiden draftaaminen niinku Best of Vitosessa on käytännössä mahdotonta, koska ne vaihtaa rooleja, ja sitten niillä tulee ihan mikä vaan champi flexaa mihin vaan, niin siis mua ei niinku pelaajat kiinnosta, mutta mua kiinnostaa se, että aivan saatanan vaikea niinku ajatella draftissa, että jos vihu pikkaa Ampessa Xin saa Warwick, niin ne voi mennä ihan mihin vaan. No joo, toi on ihan hyvä pointti, mutta kyllä silti silleen, mä uskon, että Blue Watch tulee olemaan tosi kova, mutta mä jotenkin saatan nähdä sen, että siinä saattaa kyllä perkeleytyä tilanteetkin myöskin. Että kyllä nyt jos sieltä nyt tulee se FRM vastu, niin jos ne nyt joutuu niitä vastaan pelaa lower bracketissa, jos ei pääse suoraan winnerin kautta, niin kyllä ne nyt varmaan murskaa, mutta mä veikkaan, että noita muut vastaan voi olla. Ehkä roleplay me. Mut niin, I guess, no mun prediktio on, että EA ja toi Blue Watch on finaalissa. Okei. Ja sit Ukko. No niin, no nopeasti noista lower-tiimeistä ainoastaan nostan tuonne, että jos FRM:llä pelaa Diisi Junglessa, niin... Kaappi ei pelaa enää siinä jengissä. Diisi pelaa, right? Joo. No sit niillä on chanssi voittaa joku niistä top 4 tiimeistä ainoastaan sen takia, että siellä on Wildcard-jungleri tulee. He pelaa vähän rengaria, Evelyni, yms. Ja vähän paremmalla carry-performanssilla mun mielestä kuin Kaapilla, mutta siinä tapauksessa, mutta ei se silti riitä siis mitenkään top 3, mutta saattaa tiputtaa jonkun näistä top 4 joukkoista, jotka tippuu alaspäin. Niin sanotaan, että Blue Whitesilla menee siinä alussa. Mä annan kumminkin Blue Whitesille se, että silloin kun siinä on 3 peliä, niin todennäköisyys voitolle on silti isompi verrattuna siihen, jos siinä on 5 peliä ja championit flexantuu mihin suuntaan vaan. Ja sieltä lähtee niitä OP-pikkejä hyvin nopeasti alussa pois. Mutta mä veikkaan, että jossain kohtaa se vaan räjähtää se flexaaminen käsiin, jos sitä lähtee liian pitkälle menee, etenkin niillä heikommilla hahmoilla, mitä tulee Game 4 ja Game 5 mahdollisesti, niin Blue Watch tippuu viimeistään tokavikassa seriassa, sitten finaalissa siellä todennäköisesti on. No se voi olla mitkä vaan näistä EA, Richgang, AE, mutta oman kokemuksen perusteella peleissä, niin mä sanon, että EA vastaan AE-finaalissa Richgangi kusee housu. Okei. Toi on kova. Mut Eli meillä on Dragsteri, niinku ehkä kaikilla... sä vielä näytät mut vääräksi näistäkin tuloksista ja vedät siellä sitten emote-tanssia stakella ja meikäläinen miettii, että mitä sitä tuli sanottua. No mä voin heittää semmoisen, että
No me ollaan voitettu 7 seriasta putkeen ja ainut serias mikä me ollaan hävitty on kun meillä on coachi midissä, pelattiin EA:ta vastaan ja sekin eka peli oli tosi mega winnable. Mut BV on kans voittanut 6 putkeen, et BVkään ei todellakaan ole näyttänyt heikolta näissä ja oliko siellä joku muu voittanut vielä? No EA on voittanut 2 putkeen. Et kyllä meillä semmonen ihan mielenkiintoista mietin vaan tossa, että finaalisti studiossa, kun Boppa siellä on aina ollut, niin me vaan lasketaan vaikka yhtään seriasta hävitty viikon, ensimmäisen viikon jälkeen. Mutta innolla ootan tässä parin tunnin päästä sitten. Mut joo, meillä oli kaikilla aika samanlaiset silleen hajut noista. Ehkä Boppa oli iso yllättäjä sitten, että PV olisi siellä finaaleissa. Se voi olla ihan niinku, mun mielestä toi voi mennä ihan miten vaan. BV on ehkä semmonen jengi, että jos niillä on hyvä päivä, Ani ja niillä oli vissiin, että Snurmi ei pääse johonkin playoff-peleihin kanssa. Eli noi playoffit on tosi mielenkiintoista tuossa Mä en tiedä Upper-paketissa, vois koska, sääkeli. koska EA ei pysty pelaamaan vissiin silloin, oliko sunnuntaina. Meidän tiimistä minä enkä Topi pysty pelaamaan sunnuntaina. Ja sitten oli vielä Snurmi, olikohan se just vielä se sama sunnuntai. Niin se vähän riippuu kelle se peli menee, koska sieltä puuttuu, ainakin meidän tiimillä on tosi paha, että jos meidän puolet rosterista puuttuu sieltä. Niin pitää kysyä vähän niitä swappeja, mutta mielenkiintoinen playoffi tulee. Mun mielestä sieltä voi ihan kuka vaan voittaa, riippuu tosi paljon päivästä, koska jos miettii aikaisempia Finui, siellä on ollut vaikka silloin kun oli, eikö se ollut EA vastaan tekeäksi? Ketä vastaan te pelasitte finaalissa? Oliko se EA? Joo. Niin silloin, niin esimerkiksi jos miettii niitä rostereita, niin siellä on ollut enemmän silleen kokemus vastaan uudet, mutta sitten teillä on ollut esim. Vahva toppi, vahva midi. Niin mun mielestä nyt, niin jos mä katson top 4, niin joka tiimillä on oma vahvuus. Kaikilla tiimillä on se syy, miksi ne on tuolla. Sitten jos katsoo enemmän vitos-kutosta, niin ne on vähän silleen, että mikä niiden vahvuus oikeasti on. Mut kyllä top 4 voi mennä ihan miten vaan siellä. Mielenkiintoista upperit tulee. Mennäänkö tästä vielä sitten tuohon seuraavaan, että aloitetaan Boppasta tällä vaikka, että sanokaa ihan rehdisti vaan silleen suhteellisen nopeasti teidän top 5 pelaajaa regular seasonilta. Top 5 pelaajaa. No, Tässä voi käyttää finhouse.fi vähän apuna. jos olisi alkuseasoni sanoa, niin sit mä olisin sanonut heti Juiceboxin sinne, mutta ei se kyllä ehkä oo. No Snurmin, kai se on pakko sinne sanoa. Se on ollut aika tosi iso osa Blue Whitesin nousua. Silloin kun se on päässyt pelikentälle, niin onhan Blue Whites ollut aika kova. Snurmi, no Carlos, sanoo vaikka Sonni. On kyllä paha 5 pelaaja. No, mä avaan täältä, katsotaan koodeat. Koodeahan kertoo kaiken. Totta. No MKR, se on aika helppo. Siinä on 3. Sitten no mä sanoisin, että Tracksterilla on aika hyvin. Ja sitten tyyliin Oivallus. Joo, Oivallus kyllä. Mä sanoisin, että tossa olisi. Okay. Ei missään järkäs, mutta niin noin kaikki pääsee. Silleen, toki voisi sanoa, että joku vuorineuvoskin, mutta musta tuntuu, että se ei ollut niin hyvä kuin ollut aikaisemmin. Vaikka se on ollut hyvä, niin ei ollut niin hyvä. Siinä on meikä top 5. Tähän mennessä. Mä heitän vähän tällaista villin kortia. Mä en oikein ränkkää noita mitään muita pelaajia, niin mä heitän vaan top laneista 5 pelaajaa, jos se kelpaa. Niin. Kyllä, kelpaa. Joo, niin. Kokemuksen mukaan, mitä ihmisiä vastaan tuli pelattua. Siellä oli ihan mielenkiintoisia matchuppeja, pakko sanoa. Ekaa kertaa, itse asiassa ei ollutkaan ekaa kertaa. Ei mitään siitä sitten sen enempää. Niin mä sanoin, että topis tällä hetkellä tämän splitin jälkeen, kun kaikki pelit on pelattuna. Ainoa toplaneri, jota vastaan mä en päässyt pelaamaan, oli toi Voluxa mun muistaakseni. Voluxan tilalla oli silloin joku toinen.
Niin, valitettavaa se on, mutta Carlos ja Anto on siinä aika käsi kädessä, ainakin oman kokemuksen mukaan, kun pelas molempia vastaan. Sitten 1-2 siis. Iivo oli ihan mielenkiintoinen kokemus, ehkä jopa haastavampi kuin moni muu lopuista. Sitten Hobi ehkä siinä 4. ja eilisen jälkeen Naksu. Mä en tiedä, pelasko Naksu hyvin vai eikö onko sitä pari päivää, mä oon vielä eilisessä. Naksu oli ihan decent tekijä, mutta sanotaan, että Naksu on siellä 6. Ja sitten heitetään siihen, vaikka ei tullut voittoja, niin mä heitän itteni sinne 5. Ei tullut mastoa. Masto on Naksun alapuolella. Toi on kyllä sairasta. Toi on kyllä sairasta lopulta. En mä, siis se top lane ei siellä tehty mitään mun muistaakseni topissa. Me katsottiin toisiamme silmiin ja mietittiin. No, Onko eikö Masto nois- on parempi kuin... Sanotaan, että Masto Eikö on no- siinä 5. ja mä laitan itteni 6. Naksu 7. Ja sitten kaikki Okei. loput toput sinne 890. Eli Petoska menee Naksun alapuolelle. Ja Voloksakin vai? No en mä pelannut. Mä pelasin, kun sä pelaa Blue Whitesissa niitä oikeat leinejä vastaan, niin mä pelasin... Petoska on lopulta huonoin toppi vai? No joo, ei vaan mä pelasin siellä Mersan brändiä vastaan topissa. Ei se ollut mikään helvetin Petoskan toppi. Joo, alright. Niin Blue Watch ei kuulu edes tähän listaan. Eli ei ole olemassa niinku... Joo, mä oon vähän samaa mieltä, että Blue White on silleen, että jos sä lähdet niinku Lane sanoa, niin sä et voi oikein ottaa Blue White siellä, että se sanoo Joonas. Joonas on aina, kenet voi oikeesti niinku ränkkää silleen. Mut mä voin sanoa sit, nää menee mun mielestä ehkä numeron jälkeen. Mun on pakko sanoa kanssa, että Snurmi on 1. Se on ehdottomasti niinku nostanut tasoa Snurmen takia. Ja myös Snurmen statsit sanoo 1041 DPM. Vaikka on pelannut myös supporttia ja mitä muita rooleja se on pelannut siellä. Jos katsotaan katon ihan nopeasti, että onko se pelannut monta peliä supporttia. 1, 2, 3. 3 peliä supporttia, mistä on 2 ollut Sennaa. Niin pakko kyllä nostaa niinku hattua, että jos Nurmi on ehdottomasti kantaa noita pelejä aika paljon, että jos katsoo noita DPM-lukemia, niin aika sairasta. No sit mun on pakko sanoa Nunti tokaksi meikän tiimistä. Nuntilla on kans, sillä on yli 1000 DPM, tosi korkeat CS per minuutit. Ja taitaa johtaa itse asiassa multikilleis koko FPL kanssa, että se on ollut tosi kova syy siihen, miksi Ritsken pärjää. 3. mä sanoisin, kuka mulla oli täällä? VL. Mun mielestä VL on ollut siis, tää on outo sanoa, koska moni yleensä ajattelee, että VL on semmonen pelaaja, että se on vaan, tiedätkö, niin kuin EA on semmoinen varma ADC. Niin esimerkiksi jos katsottiin NLC-pelejä, niin ainut syy mun mielestä, miksi EA näytti niin kuin elonmerkkejä NLC:ssä oli, että VL pelasi niin kuin ihan tajuttomasti. Ja FPL:ssä myös kantanut aivan lujaa tosi monta peliä. EAlle tosi isot propsit VL:lle, että vieläkin painaa, vaikka tätä ikää olla joku 29 vai 30kin. 4. Mä laittaisin Lastiksen. Mun mielestä Lastis on iso syy siihen, miksi Lari on pärjännyt. Et niin mun mielestä puhtaasti Larin menestys tällä kaudella perustuu Lastikseen. Meitä vastaan niille ei ollut Lastista. En tiedä, olisiko se auttanut, mutta tuntuu, että niille ei ollut mitään semmoista hirveätä suunnitelmaa myöskään pelissä. Ainakaan ilman Lastista. Mutta toi 5 on paha. Mä en oikein tiedä, kenet mä laittaisin 5. Mä ehkä laittaisin 5. Mä haluan vähän laittaa myös eri joukkueesta. Niin siellä olisi MKR, mutta mun mielestä niin tärkeissä matseissa MKR on ehkä näyttänyt vähän siltä, että ei ehkä kanna niitä pelejä. Niin mä sanoisin, että JNBN on meikä 5. Et mun mielestä JNBN on syy siihen, miksi Bastu pärjää. Se on niin ihan selkeä, että ainut syy, miksi Bastu on pistänyt isoille jengeille vastaan, on se niiden mid-jungle duo. Et niin Asitorilla on hyviä pelejä, mutta se myös heittää tosi paljon pelejä. Niin JNBN on meikä 5. Joo. Mä en nyt välttämättä pistä näitä mihinkään järjestykseen, mutta top 5. Dragsteri on yksi niistä. Se oli niinku eka, minkä mä äsken päätin, että kuuluu sinne. Noniin. Sitten
MKR. Mä sanoisin, no niin, Snurmi, juu, pakko laittaa. Eikö se ollut niin, että silloin kun se ei ollut, niin ne hävisi, ja sen kanssa ne ei ole hävinnyt yhtäkään, Joo, tai jotenkin tämmöistä, juu. joo. Sitten vielä 2 vuorineuvos. Ja 5 on kyllä paha. No ihan niin paljon kattonut pelejä tällä kaudella kuin aiemmin, mutta kyllä mä sanon, että Oivallus. Se on top 5. En tiedä missä järjessä. Dragsteri on 1. No niin. Piti sanoa. Joo. Mä heittäisin vielä tuohon ihan niinku muutama honorable mention. Siellä on esim. Deezy. On tosi iso syy siihen, miksi FRM on pärjännyt, mutta ei ole vaan tarpeeksi pelejä. Täällä on tosi paljon pelaajia, jotka on pelannut tosi hyvin, mutta hyppii ulos, sisään Deezy, kaappi. Molemmat syitä, miksi FRM on voittanut pelejä. Jenne. Ja mäkin kyllä mietin siinä alemmista tiimeistä niin kuin esim. Just Lastis, Kaappi, Loki Baum. Loki Baum on glidannut jokaisessa pelissä ja sitä on juostu alas. Toi on Se kyllä on kyllä totta. No, mä unohdin Baumi, mutta en mä sitä kyllä top 5 laittaisi, mutta Juu, on niin. ainut syy, miksi Civi pärjää. Se on honorable mention kyllä. On, ja toi Lastiskin on silleen, ehkä ei meitellä top 5, mutta se olisi niin siinä ihan rajoilla. Se on ihan totta, niin kuin Dragsterikin sanoi, että onhan se ollut ihan erinäköinen jengi silloin, kun se Lastis pelaa. Mä en tiedä, onko ne hävinnyt yhtään kertaa, kun se on ollut pelaamassa? Hävisi ne EAlle viime seriaksi. Siinä lastis kyllä juos alas, mutta muut seriakset ne on voittanut ja se on ollut oikeastaan syy siihen. Itse asiassa 2-0 voittanut vielä kaikki. Joo, no siis just toi, että tiedätkö, että ei vaan sitä, että on niin hyvä pelaa, vaan se niin koko jengi samalla, tiedät, sä saat upgradeattu, niin on se aika iso juttu lopulta. No Lari 4 voitosta ollut 3 mukana. Joo, no se just joo. Vieläkin on kyllä tuolla on semmosia aika monta hyvää on lopulta. Toi on aika vaikea pistää top 5. Jopa toi ehkä se Rich Gangin toppikin ja no Nuntikin nyt silleen en itse laittanut, mutta kyllähän ne on molemmat ollut sille aika hyvin lopulta. Mut joo. Voiko joku antaa mulle infoja Rich Gangin topista? En tiedä yhtään mitään siitä. Mä en oikein katsonut niitä pelejä kauheasti. Joku auttakaa, mulla on tänään sitä vastaan. Että Dragsteri full clearaa ja siellä top laneissa voi olla hyvin hiljasta tai sitten yhtäkkiä hyvin nopeasti tapahtuu. Se on enemmänkin, jos topside objektiivet tai se, millä pelaatkaan, niin sen saiden objektiivet on ylhäällä, niin sitten kannattaa varoa Dragsteria, muuten se ei ole tulossa. Sä et ootko katsonut viime se menee sinne. Viimeisen riekses 2 kertaa level 3 känkkäsin topi, että riippuu vaan kuka siellä on vastassa, että onko isompi vai pienempi tretti. Näin se toimii. Okei. Mut joo. Se on ainut vinkki, mikä tulee. Mä en muista mitään siitä pelistä. No niinpä tietenkin. Pitikö niin kovasti ryyppää sen jälkeen. No mut joo, tästähän me voitais varmaan mennä suhteellisen viimeisiin aiheisiin varmaan, ja se olisi tuo. Itse asiassa, jos mä voin nopeasti vielä pikappaa tästä. Mä heitän yhden nopean kyssärin, kun silloin alku backstory-kerronnassa puhuit siitä, Anto, että Prime 2 sun taso riitti topissa. Niitä muut vastaan. Niin mitä sä vertaisit Suomen toppia tai FPL-toppitasoa, Prime 2 toppitasoa? Että kuinka kaukana FPL on vai onko se, tuntuuko se lähes samalta? Pelkästään top lanein kannalta, ei niinku muun karta. Ei kyllä. Ei ole sama. On silleen, että no Carloshan nyt selkeästi on se pahin vihu topissa.
Ja siellä oli just about kaikki semmosia mun ja Karkokseen tai vähän alempi, niin ihan vähän alempitasoisia. Ehkä joku yksi tai kaksi vähän parempia oli silloin. Mutta jo sen jälkeen ne FPL-toppien tasot tippuu hieman. Hobby on aika hyvä. Se on kyllä aika hyvä. Mulla on nopea hetki tohon. No mä en nyt siellä ehkä välttämättä kakkosessa pelannut itse, varsin kolmosessa, mutta kun Anto mainitsi just, että kakkosessa ei ole ehkä niin kova toppitaso, niin mä kun pelasin tuossa kolmosessa, niin musta tuntuu, että siellä toppi oli ehkä se heikoin rooli myöskin, että ei siellä ollut silleen mitään paikallista Antoa tai Carlosta tai jopa hobbiakaan, niin se oli aika läpsyttely lopulta topin puolelta. Vähän jännä juttu, mä en tiedä missä se johtuu. Se vähän ehkä riippuu jengistä, koska mä kun pelasin Prime 3, niin meidän paras pelaaja oli taas topissa. Että se oli, onko se nyt season 14? Niin silloin kun Zälly oli joku 2000 LP, niin se oli kans joku 1700 LP. Niin kuin, että se oli niinku by far silloin liigan paras toppi. Mut Prime 3:ssakin on joku 700 brakettia, niin se riippuu siitä, että ketä tiimeistä. Et sieltä jos tulee NNOti samaan brakettiin, niin voi oikeastaan... No se on totta. Jep. Mut joo, seuraava aihe meillä oli vielä tässä toi, että coachin tärkeys ja sit niinku coachin tärkeys yleensäkin ja sit coachin tärkeys skrimeissä ja sit turhat skrimit. Näitähän me viimeksi käytiin kanssa näitä turhia skrimejä. Me ollaan vähän tätä puitu. Recap. Tää oli Anton puheenaihe, että Anton halusi nimenomaan puhua tästä. Varmaan haluaa Akselista puhua paskaa. Jännä juttu. Stage is yours. Joo, en mä lähde Akselista nyt puhumaan paskaa, pahoittelut. Mun mielestä just siitä jatkaen, että Suomi-tiimit ei osaa endata pelejä. Se vähän tuntuu, että se on just sen takia, että ne ei osaa skrimata. Ja se on sen takia, että ei ole hyviä coacheja tai ollenkaan coachia tai ei keskity skrimissä tai mitään tai jotain tämmöistä kyllä niin kuin kuulee, että jengi silleen skrimaa. Ei välttämättä 3 kertaa viikossa, mutta välillä. Mutta tuntuu, että se taso ei nouse ollenkaan. Niin siinä on jotain, niin kuin, jotain kyllä menee väärin. Välikysymys, ennen kuin saat jatkaa. Miltä teidän sit skrimaaminen näyttää? Teillä nyt on aika hyvä struktuuri verrattuna muihin, niin miten teidän skrimit menee? Onko teillä joku tietty juttu, mitä te haluatte painottaa vai miltä näyttää teidän niinku average skrimit? Joo, no nykyään multa on saatu niinku aika hyvää struktuuria siihen ja opetellaan just niinku niitä tiettyjä asioita, mitä meiltä pelistä puuttuu. Esim. Viime aikoina on ollut side-pelaaminen aika todella huonoa ja mä oon keskitetty siihen. Mutta tuosta struktuurista puheen ollen semmosista, mä en nyt Akselille voinut antaa liekkiä, kun se on niin ihan hyväkin coachi, mutta nyt tulee liekkiä Fraselle. Me ei opittu yhtään mitään ensimmäisen 2 kuukauden aikana meidän peleistä, koska Frase juoksi meidän skrimejä alas. Siinä kesti hetki, että löydettiin tilalle joku muu, mutta se struktuuri ei oikein auttanut, ja se, että me skrivattiin paljon, ei oikein auttanut, kun se jäi siihen, että Axel ja Frase riitelee siinä, ja sitten muut välillä osallistuu riitelyyn, ja ei sitä tullut yhtään mitään. Tai joo, en tiedä, ei välttämättä muissa jengeissä ole tommosia niinku problem caseja, jotka niinku haittaa niitä skrimejä, mutta enemmän se, että just ei ole sitä coachia ollenkaan tai sitä 6. henkilöä, joka tulee siihen niin kuin... Tässä on todella tärkeää, että niin kuin... tai sen jälkeen kun on pelannut lolipelin, niin siinä on niin paljon semmosia jotenkin tunteita mukana ja alkaa itse rakentaa kaikenlaisia narratiiveja siitä, että mitä tässä pelissä on oikein tapahtunut. Niin kuin, joo, nyt tuntui siltä, että ei voinut tässä ollenkaan pelata. Jungla oli niin käpätty. Ei voinut yhtään mitään. Ja sitten kun oikeasti menee kattoo sitä reviewssa, tai on joku semmoinen 6. henkilö, jolla on ulkopuolinen näkökulma siihen, niin se voi sanoa, että okei, tässä tuli tämä niin kuin yksi pieni virhe, ei odottu
tässä rekallia tai otettu kämppiä, ja se johti kaikkeen tähän, niin mun mielestä se on, niin kun, se on se tärkein siinä, että on just ulkopuolinen näkökulma siihen, koska se on usein niin yksinkertainen niin kuin ratkaisu siihen, minkä takia kaikki näyttää paskalta. Joo. Juu. Mun on pakko vielä, ennen kuin mä vastaan itse tohon, niin mun on pakko kysyä, että katsoitko meidän viimeisimmän jakso? Joo, mutta en välttämättä muista siitä kaikkea. Miksi? Ja kun mä mietin, kun tässä puhuttiin just tästä skrimaamisesta silloin, mä mietin, että miten paljon sä muistat siitä. Mä voisin sanoa tuosta skrimaamisesta jo. Mä oon siis, niin kuin mä sanoin aikaisemminkin jaksossa, että mä oon käynyt kattoo jonkun FCL-tiimien, nyt ne en droppaa FCL-tiimejä, mutta FCL-tiimien niin kuin vähän coachannut pelaajia. Nähnyt siellä skrimeissä, että siellä skrimataan FPL-jengiä. FPL-jengit häviää siellä FCL-jengeille ja se peli näyttää aivan paskalle. Niin siis, ja siis pahinta siinä, että FPL-jengit pelaa siis niinku main champpeja. Siis mennään skrimeihin main champeille. On mun mielestä sairasta. Niinku silleen, kun eihän mekään mene mihinkään skrimeihin oikeasti pelaa niinku eka peli. Syroa, toka peli, Talia. Ellei me niinku harjoitella sitä, niinku, että okei, meidän plääni on, niinku, että me halutaan vaikka flexaa näitä tai jotain. Mutta niinku, tosi monella jengillä on se, että musta tuntuu, että mennään pelaa. Ei mitään hajua mistään. Ja sitten niinku, mitä mä oon huomannut tosi monessa jengissä, siis porukka ei osaa sanoa positiivisia juttuja. Aina kun me hävitään, tai siis ei me, mutta niinku joku häviää skrimit, niin ne sanoo, että joo, jätkät, me tässä pelissä nyt oikeasti Toppi ei voinut pelata, kun gänkättiin koko ajan. Vittu, me nyt menettiin Dragoni. Jos peli menee 35 minuuttia, niin te olette tehnyt hyviä asioita. Muistakaa, niin kaikkien pitäisi aina, niin varsinkin jos täällä on porukka, ketkä katsoo FPL-pelejä, ja niin skrimaa FCL-tasolla, FPL-tasolla, niin muistakaa sanoa sekin, että jätkät, hei, että me tehtiin vitu hyviä juttuja tässä. Koska se niin tuo sitä tiimin motivaatioa, että totta kai aina kun skrimataan, niin halutaan niin katsoa, että okei, tässä me tehtiin huonosti, pitää kehittyä, mutta pitää myös muistaa sanoa, että tää oli vitu hyvä gänkki, tää oli hyvä varti sulta, tää oli tosi hyvä kalli sulta, koska se, niinku, se jos tiimissä vaan sanotaan, että tää oli huono, tässä meidän pitää parantua, niin sitten se skrimien niinku review-sessio ei ole mitään muuta kuin sitä, että nitpikataan niitä paskoja juttujen perään, ja kukaan ei kehity siitä. Kun mä voin sanoa ihan rehellisesti se, että kun silloin kun mä oon pelannut Primea, mä oon tehnyt jonkun hyvän play, mun coachi sanoi, että sä oot oikeesti tehnyt tämän tosi hyvin, niin mulle jää mieleen se, että okei, tää on ollut hyvä play, mä haluan keskittyä tähän seuraavassa fightissa. Mutta se, jos mun coachi sanoi, että tässä sun pitäisi full clearata, tässä sun pitäisi gänkätä, tässä sun pitäisi laittaa visio, tässä sun pitäisi pelata eri positionia, niin ei se niinku jää mieleen. Se, että jos aina sanotaan joka pelaajasta vaikka, että sä teit tän jutun tosi hyvin, sä teit tän jutun tosi huonosti, ja that's it. Niin se niinku jää skrimeissä päähän. Mieluummin kuin se, että me katsotaan 30 minuuttia, että tässä meidän pitäisi olla 5 topissa, tässä meidän pitäisi nyt resettaa ja laittaa visio. Ei siitä ole mitään hyötyä, kun se ei jää kellekään mieleen. Ellei se erikseen ole niin se skrimin tavoite, että miten me avataan kartalle. Niin musta tuntuu, että suurin osa FPL-jengeistä ja FCL-jengeistä ja kaikista muistakin jengeistä ulkomaillakin, ketkä ei ole niin hyvällä tasolla ja ei ole hyvää coachia, niin siis ne vaan menee siihen, että okei, me nyt pelattiin tässä ja tää nyt oli huono, mun ei pitäisi nyt radea tässä lanella. Niin kun katsotaan vaan negatiivisia juttuja ja se on tosi huono juttu, ettei ikinä tuo niitä positiivisia juttuja esille. Joo. Voin vähän jatkaa tuohon ihan nopea, sitä saa muutkin puheenvuoron. Ihan rauhasti, että sä ei mikään kiire. Joo. Okay. Mun mielestä se, mitä mä oon kanssa huomannut, että on niin kuin iso epäkohta siinä skrimaamisessa on, että väki tilttaa skriveissä, kun asiat menee huonosti. Ja mulla mä vaan niin kuin, eihän tossa ole yhtään mitään järkeä. Silleen, ei siinä pelata voitosta, vaan siitä, että sä oppisit jotain. Sä meet sinne ja sä näytät sun oman tason siinä pelissä. Ja sitten se oikeasti millä on väliä on, että sä menet sinne reviewhun ja sä katot, että mitä meni väärin. Ja se on niin kuin, se on se niin kuin pää siihen, ja mä sanoisin, että No sen takia sinne skrimeille tullaan. Niin. Ei sen takia, että me tullaan niinku pelaamaan ja voittamaan. Se on officialeille tai solokuelle tai mitä muuta. Tai skrimeihin tullaan oppimaan, ja se on hyvä, että sä oot näyttänyt oman tasos ja hävinnyt. Joo, se mua ärsyttää, että jos niin kun on tullut skrimeille vähän niin kuin huonolla mielellä tai väsyneenä ja sitten ei näytä sitä omaa tasoa ja sitten siitä voi oppia vaan semmoisia asioita, joilla ei oikeasti ole väliä. Se mua ärsyttää ja siitä mä tilttaan. Joo.
No joo, ei, kyllä mä oon tosta Anton kanssa samaa mieltä, että musta tuntuu, että aika moni tiimihän ei lopulta hirveästi skrimaa ollenkaan, mutta just ne, jotka kuitenkin skrimaa, niin se ei ole ehkä, no täällä nyt meillä on tää Ukko, joka sanoi, että ne skrimas 6 vai 9 päivää putkeen, miten se meni, Varmaan Ukko? 9. Me pelattiin Joo, no kuukauden anyway, aikana varmaan 20 päivää LoLia yhdessä. Tai enemmän. 20 päivää, no mutta anyways just toi, että niinhän se on just, että skrimeihin just mennään niinku harjoittelemaan ja totta kai on se nyt kiva voittaa, mutta lopulta jos te haluatte oikeasti tulla paremmaksi, niin ei se pitäisi olla se pääjuttu ja musta tuntuu, että tosi monella FPL-jengillä se on just, että jos vaikka hävitään paljon skrimejä, niin sit se on heti automaattisesti silleen, että no se on nyt siinä, että ei tästä tule yhtään mitään, mutta sitten taas, jos se on ollut vaikka joka kerta ns. Parempi jengejä vastaan, niin kyllä sitten niinku pitäisi jotain saada irtikin, että se on, lopulta se on vaan niinku treeniä ja samalla ihan sama kuin edes LoL, niin kyllä niin kaikki harkkamatseja ja tommosia on ihan helkkaristi. Mutta skrimit on kyllä niin kuin lopulta semmoinen vaan, no vähän niin kuin reenit vaan. Ei nyt pitäisi olla sen diipimpi. Ja sehän just monissa jengeissä varmaan käykin sitä, että jos hävitään skrimejä tai jotain menee mönkään, niin se on heti automaattisesti silleen, että no vaikka officialit ei voi mennä hyvin, mutta sitten taas toisaalta jos te näette saman jutun vaikka 10 kertaa skrimeissä, niin todennäköisesti officialissa, se on sun lihasmuisti, että sä muistat, että tää pitäisi varmaan pelata tällä, ja me ollaan tää reenattu esimerkiksi. Mutta joo, ei mulla tosta sen enempää muuta kuin, että skrimit on hyvästä, ja skrimejä voi ehkä ajatella vähän erilainen, miten ehkä yleensä ajatellaan FPL:ssä. Miten Ukko, oliko sulla tähän vai jatkanko mä? Joo, no, eikö voi aloittaa tuosta coachin tärkeys. Meillä ei ollut coachia. Sen ei, tai nyt jälkikäteen ja ennenkin aina ollut se ajatusmaailma, että se 6. silmäpari tuo aika paljon advantakea ajatellen, että kuinka vähän negatiivista yleensä siitä voi olla. Voihan siitä välillä tulee niitä horror-keissejä, kun coachi väittää yhtä ja pelaajilla ei ole mitään sananvapautta asiaa, taikka se, että siellä on useampi coachi sanomassa toisille, että mitä helvettiä. Mutta any case. Sen coachin ei edes tarvi olla mikään kunnon coachi, se voi olla vaan 6. pelaajakin välillä, joka vaan kyseenalaistaa tiimin päätöksiä, taikka muutenkin tuo esille hyvät ja huonot puolet. Palaute on hyvä olla sellainen kinkku juustosämpylä, että siinä on vähän paskaa molemmilla puolilla ja sitten se herkku täyte sieltä positiivisena tukena, niin se jotenkin aiheuttaa yleensä ihmisille se, että ne ottaa sen palautteen paljon paremmin ja ne muistaa sen palautteen paljon paremmin. Että jos fokusaa pelkkiin negatiivisiin, niin siinä hyvin nopeasti tapahtuu se, että se tulee toisesta korvasta sisään, menee toisesta ulos ja paskaakaan jää mieleen, että hei, miten tää nyt täytyisi niinku tehdäkään. Pelattiin jo se 20 skrimipeliä tai 20 skrimipeliä plus officialit yhteen laskettuna varmaan kuukauden sisällä, niin ei siinä kohtaa enää pelattu sellainen, että harjoitellaan tätä asiaa tolla, vaan siinä oli sellainen enemmänkin emergency-meininki menossa, että pelataan vaan, että saadaan ihmiset pelaa yhteen, koska me ei pelattu ollenkaan yhteen. Ja kaikki meni hyvin niin kauan, kun me oltu samalla ruudulla toisten kanssa, mutta heti kun meillä oli 5 jätkää samalla ruudulla, mä en sano sitä, että meidän teamfightaaminen jotenkin katoaa siitä tai vastaavaa, mutta se, että me ei vaan pelata sitä samalla pakella muiden kanssa. Me pelataan eri asioihin, vaikka kaalit on jotain, ja sitten se kaalit on mitä onkaan, niin sitten me vaan jossain kohtaa turhaudutaan ja sendataan tai jotain vastaavaa. On pari skrimipeliä loppunut siihen, että tai yksi skrimipeli voi myöntää loppu siihen, että mä sanoin joukkueelle vaan, että mä menen nyt ineen. Mä voin sanoa, että se peli päättyi 30 sekuntia sen jälkeen, ja jommankumman Nexus räjähti. Ja vielä yksi kommentti siitä, että joo, FCL-joukkueetkin otti IGZ:stä aika hyvä niskaotteen, kun me hävittiin 1 kartta 20 minuuttiin tai alle. Mä en muista, mitä siinä tapahtui, mutta se räjähti se peli. Se oli ehkä horrorein peli, mitä oltiin pelattu, ja siitä jälkikäteen sen riivatsaaminen, niin siitä ei paljon hyötyä olla. Että jos se peli menee ihan päin persettä, niin ei kannata edes ihan liikaa takertua niihin huonoihin puoliin siellä, vaan katsoa nopeasti, että hei, mikä tässä oli, ja sitten nopea resetti, ja sitten uuteen peliin uudella ajatuksella. Ja semmoista mietteitä tästä nopeasti lauon. Joo, mä voin sanoa
periaatteessa tuohon liittyen, varsinkin tämä niin koskee enemmän FPL-jengejä, että mä kehottaisin sitä, että kukaan ei skrimaa FPL-jengejä, niin toisia FPL-jengejä. Okei, jos mä niin saisin valita, että mä skrimaisin, niin mä oikeastaan skrimaisin vaan EAta ja AEta vastaan tästä liigasta. Ketään muuta vastaan mä en edes lähtisi skrimaamaan. Mutta se johtuu myös siitä, että porukalla tulee vaan ego. Ihan tosi monella, ketkä nytkin vaikka skrimailee ulkomaan jengiä tai FCL tai jotain muuta, siis porukalla tulee ego. Jostain syystä siellä on joku tuttu tai joku ja pitää voittaa, ei saa hävitä. Niin se on tosi huono juttu. Ai vittu, me hävittiin eka skrimikartta, mun pitää nyt ottaa joku mun vahvin pikki tähän, jota todennäköisesti et tule saamaan normipeleissä. Ja mä en ymmärrä, miksi porukka ei vaan lähde sinne sillä ajatusmaailmalla, että nyt meillä on teema. Jos tätä katsoo joku FCL-jengi vaikka, niin ottakaa joka skrimi joku teema. Ja vähän komppi, joku komppi siihen tai siis tuohon teemaan liittyen. Ja sitten silleen, että siinä on jotain ideaa, koska mä olen kuullut niin monet skrimit, mitkä on vaan silleen, että joo, meillä on skrimit tässä, 5 minuuttia ennen skrimejä ollaan siellä. Sitten drafti alkaa olla silleen, hei, Vihu pikkas nyt Nautiluksen. Mä otan nyt Alisterin. Ja sitten vaan lähdetään rakentamaan komppia silleen, että siinä ei ole mitään järkeä. Että mä voin itse sanoa, että silloin kun mä oon skrimaannut, niin mä oon aina halunnut prepata jonkun 1-2 tai 1-2-3 pikit, mitä me halutaan harjoitella. Sen pitemmälle sitä ei kannata ikinä preppaa. Mutta sama officialeskin, että kyllähän te haluatte preppaa mitä te pikkaatte 1-2-3. Että te vaan lennosta oo silleen, että no, mua nyt tänään tekee mieli pelata vähän talon jungleen. Silleen. Kaikilla pitäisi olla sama mentaliteetti skrimeihin kuin periaatteessa officialeihin. Mut sit taas sitä ei myöskään ottaa liian tosissaan. Nopea, ennen kuin jos oli vielä jotain, niin ei coachissa sano, mutta coachit on kyllä tärkeä. Mun mielestä niistä on yleensä enemmän hyötyä kuin haittaa. Toki on nyt olemassa semmoista, että voi olla haittaa, mutta kuitenkin suurin osa ajasta niin on niistä enemmän hyötyä kuin haittaa. Ja just Primessa ainakin huomasi sitä, että coachi pisti ihan helkkaristi aikaa. Että no, pelaajat nyt ei hirveästi pistänyt suurin osa, mutta niinku se coach niin puhtaasti Champion Poolin perusteella, vaikka miten pelit menee, niin teki aina skrimeihin prepit ja officialeihinkin, niin on se nyt aika iso etu. Että jos siellä on joku semmoinen, ketä kiinnostaa oikeasti, niin se on semmoinen, että siitä voi saada tosi iso hyödyn imo. Mutta siitä sen enempää muuta kuin, että FPL-jengit, jos te oikeasti haluatte tulla paremmiksi, niin kannattaa ehkäpä harkita, että etsii vaikka joku ulkomaalaisen coachin. Toki saako ilmaiseksi hirveän hyvää, voi ihan hyvinkin saada. Että jengi aina silleen, että no hyvä coachi voi maksaa hitosti, mutta kyllä sieltä voi aina löytyä joku. Ja aina voi sitten antaa foodut, jos ei kemiat matchaa. Kannattaa ainakin antaa chanssi, jos ei muuta. Jep. Joo, mä voisin sanoa tähän vielä, että no coachihan, mitä mä sanoisin, että coachille ei pidä mennä sanoa aina vastaan, mutta coachikaan ei myös ole aina objektiivisesti kaikessa oikeassa. Koska tosi moni coachi voi olla, että ne ei ole, vaikka ne voi olla ehkä vaikka 0 LP Master tai yleensä vielä sitäkin alempana. Niin coachit tietää paljon, mutta kaikki ei ole aina silleen, koko peliä ei aina välttämättä kannata rakentaa. Jotkut tiimit toimii silleen, että ne toimii täysin niin kuin coachi haluaa, mutta kaikki tiimit ei myöskään toimi silleen niin kuin täysin kuin coachi haluaa. Mun esimerkkinä mä voin sanoa, että mä joskus olin coachien alla ja coachit sanoi, että mun pitää pelaa pelkkää viiksin, saa paskaa. Mä olin tosi huono niillä. Nyt mä pelaan vähän vapaammin. Nyt mä itse sanon, että mä haluan pelaa viiksin saata välillä. Niin sit se huomaa, että se on paljon parempi, koska mä tiedän, että milloin se oikeasti on hyvä. Koska mulla on ollut coacheja, jotka sanoo, että Jarvan B1, VB1 on hyvä. Ja niistä peleistä tulee completely unplayable. Ja siitä ei tule mitään, ne on insta hävitty. Niin porukan pitää myös ymmärtää se, että coachit tietää paljon, mutta ne ei ole aina oikeassa. Mutta se mun isoin pointti on, tai 2 pointtia, että jos on FCL-jengi, niin mä tiedän, mä oon siis tosi paljon FPL-piireissä, niin jos tätä FCL-pelaajat katsoo, niin kannattaa kysyä FPL-pelaajilta. Jos olette vaikka jungleri, niin kysykää FPL-junglereita, voisitteko te coachaa mua, annatte niille vaikka 10 tai jotain. Mä lupaan tosi moni coachaa, vaikka ilmaiseksi antaa tosi paljon vinkkejä. Mä coachaan välillä FCL-pelaajiin, mä lupaan tuolla on paljon muitakin, ketkä coachaa, jopa ilmaiseksi. Niin siis jos yksittäisiä pelaajia tekee mieli kehittyä, niin kysykää FPL-pelaajilta coachingia. Ehdottomasti. Mä lupaan, täällä on tosi paljon. Mä lupaan Antokin coachaa FCL-toppeja,
jos ei ole ihan burgerin jätkä, niin varmasti coachaa. Riittää aikani kyllä jo. Nyt vähän vähemmän kuin on ollut töissä, Juu. mutta ainakin loppu. Joo, mulla on vielä tuohon coach-juttuun semmoista, että mun mielestä se usein, jos on kaikki oikealla mentaliteetilla siinä mukana, niin sillä ei ole väliä, että kuka siinä on niin kuin oikeassa, tai että onko coachi oikeassa tai väärässä, vaan se, että sä saat niin kuin dialogia siitä, ja että sä saat niin kuin puhuttua sun oman mielipiteen asiasta, ja sitten sä niin kuin käyt sitä, ja sitten lopulta sun pitää päätyä siihen, että sä uskot siihen, niin kuin mitä sä teet, tai minkä hahmon sä pikkaat. Ja jos sä et usko siihen, niin sit sun pitää niin kuin keksiä syy sille, minkä takia se on huono, ja selittää se coachille, ja jos on kaikki hyvällä mentaliteetilla, niin kaikki päätyy lopulta samalle sivulle. Ja se on ihan sama juttu gameplayssä. Teidän ei välttämättä tarvitse tehdä niin kuin kaikista parasta playtä in-game, mutta kunhan se on jotenkin hyvä play, kaikki on samalla sivulla siinä, niin sitä tulee hyvä. Sitten vielä mun kokemuksista vähän coachien kanssa, että siellä Prime Tip 2 just on ollut mun ainoa huono kokemus coachin kanssa. Se oli vähän semmoista, että se niin kuin johti niitä reviewita, ja sitten se aina meni silleen, että se niin kuin katsoi niitä, se oli ottanut sen scrimin aikana ne kohdat, kun joku oli mennyt väärin, sitten se meni sinne reviewhun. Tässä me hävittiin fightti. Älkää ensi kerralla hävikkä tätä fightia. Tässä se jäi sidella kiinni. Älä jää ensi kerralla sidella kiinni. Niin kun, Nice. ja me ei legit opittu yhtään mitään scrimistä. Meillä oli oikeasti aika hyvät pelaajat sillä kaudella, mutta me vaan ei opittu mitään. Toi kuulostaa siltä, että siellä on vaan kattu Death Recapit ja alt tälleen. Joo, Niin, hei, niin. älä kuole tässä. Joo. Älä kuole tässä. Älä tee tota ensi kerran. Yes. Joo. Siinä on tärkeää, että on idea siitä, että joo, pitää tietää, mikä asia on huono, mutta sitten sen jälkeen pitää tietää, että miten in-game seuraavan kerran, kun samanlainen tilanne tulee, niin miten sä näet, että sun pitäisi tehdä eri päätös siinä. Mikä on se triggeri tai asia siinä pelissä, joka niin kuin signaloi sulle, että nyt mun pitää tehdä tälleen. Joo. Joo. Mulla on ollut todella hyviä coacheja ja muut. Mulla on ollut Suomessa Christian Pila silloin, kun se coachasi, niin opin siltä tosi paljon. Sitten oli Täkäksessä ja BVssä oli Lahti, se on aivan GOAT. Olen oppinut niin paljon niin kuin pelaajana silleen top-lanerina. Planesta, mapista, temposta, kaikesta. Ja Akselikin on ollut todella hyvä. Ollaan niin kuin saatu struktuuria skrimeihin ja aina on silleen teemaa, mistä työstää. Joo. Ennen kuin mennään varmaan tuohon vikaan aiheeseen, niin mä hän tähän nopein vielä semmoisen shoutoutin. Ennen FPL-aikoja, ennen Telia-aikoja, ennen Nordic League pre-aikoja, niin oli semmoinen coachi kuin Laatulate. Se oli, joskus se oli tämmöinen niin kuin Arctic, niin se oli meikä coachi. Ja, toki Fila oli tosi hyvä ja Catfish oli hyvä, mutta musta tuntuu, että se on Laatulate tosi kova. Se oli siis tämmöinen jungeri, jolla tuli pikku onnettomuus, niin sitten se joutui lopettaa kombin pelaamisen, mutta coach oli tosi hyvä. Siinä oli ehkä se, mikä on ehkä näissä uudemmissa coacheissa ehkä se ero, että kun se oli pelaajana tosi korkea, ei nyt ollut lekkipelaaja kuitenkaan, mutta pelaajana pelasi tosi korkealla tasolla, niin oikeasti korkealla tasolla, ei nyt lekki, mutta niin aika lähelle sitä, niin ehkä pystyi samaistumaan paremmin ehkä pelaajan, kun musta tuntuu, että osalla coacheista on ehkä se, että joo, ne ehkä tietää tosi paljon pelistä, mutta sitten ei ehkä sit samaistu siihen, että mitä just oikeasti pelin siellä voisi tapahtua, että mitä siinä pitäisi tehdä, kun jos vertaa vaikka muuten, ketä on hyvin menestynyt Suomessa, niin vaikka Hiiva, niin olihan Hiivakin pelasi myös Lekissä, niin silläkin on kuitenkin varmaan sit lopulta vähän erilaista inputtia, kun se on ollut pelaajanakin tosi korkeana. Toki ei sä nyt automaattisesti meinaa mitään, että sä oot ollut, mutta mun mielestä se on myös aika kiva lisä siinä. Joo, hyvä. Mä sanon vielä, että hyvänä esimerkkinä Perksi G2, että niillä, mä oon lukenut niiden juttuja, että siellä skrimit ja kaikki on muuttunut ihan täysin, kun coachi myös näkee sen pelaajan näkökulmasta. Mä oon tosi paljon nähnyt jotain, että coachit sanoo, että
no tässä teidän pitää vaan pelata tälleen, mutta sitten pelaajat ymmärtää, että ei me vaan voida niinku pelata silleen, niin kuin se näkyy sieltä ylhäältä päin. Et välillä niinku coachilta ehkä puuttuu semmoinen ymmärrys myös kysyä pelaajilta, että miten teidän mielestä tämä niinku pitäisi pelata. Niin se on niinku iso juttu tuossa coachaamisessa. Coachien pitäisi niinku myös nähdä se pelaajien näkökulma, koska nythän se menee aina vaan, että pelaajat näkee coachin näkökulma ja yritetään niinku muovata sitä. Se ei vaan aina ole mahdollista. Jep. Mä itse mietin tästä vikaksi aiheeksi tämmöisen, kun täällä on aika paljon toppeja. Tällä kertaa 3 top-laneria. En tiedä ihan miten Junglessa tämä menee, mutta esimerkiksi mua kiinnostaa kysyä Ukko ja Anto teiltä, että kuinka paljon te laitatte aikaa vaikka siihen, että menette customei hakkaa vaikka 1-on-1 X-tyyppi vastaan, vaikka Anto menee vaikka Carlosta vastaan tai Ukko menee Naksua vastaan treenailee esimerkiksi. Mutta silleen, että minkälaista teillä on se niin yksilötreenaaminen? Että koetteko te, että onko siitä vaikka hyötyä? Että te nyt laitatte vaikka eri FPL-toppeja, ei tarvitse olla FPL-toppeja, mutta ylipäätään vaan jengille silleen, että haluat mennä pelaamaan match-uppeja, koska on se nyt totta, että solokuussa sun on vaikeampi saada niitä tiettyjä match-uppeja, mitä sä haluat vaikka treenata. Niin käyttäkö te itse tuohon yhtä aikaa? Tai koetteko, että onko siitä hyötyä, haittaa? No, mä voin aloittaa nopeasti, niin viimeksi kun mä oon kunnolla 1v1 pelannut topissa, niin se oli silloin NLC 1-aikaa, eli siitä on 3 vuotta, 2-3. Any case, niin siellä olikohan se norjalaisen Antwerpin kanssa. Pelattiin 1v1 ja tää oli siis meta, jossa Kasantti oli tosi broken. Ja sitten mulla oli etenkin ongelmia pelaa Renekton matchuppeja, kun ne Div 1 toplanerit tykkäs pelata Kasantteen Renektonia ja jotkut 2 Sion ja vielä joku top. Rumple oli hyvä ja Ehkä anyway, mutta Kasantti oli se kaikista vaarallisin ja sit mulla oli vaan personal ongelma pelaa hyviä Reneä vastaan. Ne on aika näästyjä toplane 1v1, kun ne vaan blind pikkaa se ja skill checkkaa sut lähes mistä tahansa matchupissa. Mutta anyways, kyllä se huomattavasti hyödytti siihen aikaan vaan se, että pelaa jotain tyyppiä vastaan, joka meinaa tiettyä hahmoa, niin se vaan näyttää sulle kaikki kohdat, missä se punissaa sua niin helvetin kovaa kuin mahdollista. Ja sitten näkee ne hetki, kun se pelaakin passiivisemmin ja sä oot sellainen, hei miksi sä teet näin? Niin se toinen voi selittää sen matchupin aika selvästi, että tässä tapahtuisi näin, jos mä tekisin tätä. Joka on, etenkin jos miettii rajallisessa määrässä aikaa, täytyy löytää tiettyihin matchuppeihin tietyt hahmot, harjoitella sitä yhtä matchupia, että pystyisikö tähän pullauttaa jonkun tietohahmon vielä lisää, josta on bänneistä. Ja toinen hahmo, niin sitten on paljon hyötyä, että sä otat nopeita 1v1 tai 5 minuuttia, ekat 10 minuuttia max tai jotain vastaavaa. Ja en tiedä, onko mä sitten sen jälkeen paljon 1v1 pelaillut. Enpä oikein. Olis varmasti hyötyä. Ehkä mä etin Anton tuolta DMistä ja sanon sille, että nyt me mennään ottaa Renekton Knaari uudelleen. Nyt mä näytän, että sä kuolet tässä ja tossa ja tässä. Ja siis Anton sille, en mä kuole tälläkään kertaa. Ei saatana. Mut hei, mä katoin reviewsin pelit. Sä olisit kuollut sillä Knaarilla siellä topissa 1v1. For sure. Siitä kun sä Tier kun mä 2 ja 1 flashasin. En mä tiedä siitä. Ei se flashi. Joo, mä voisin. Sä olisit saanut mun mielestä stunia muhun ja mä olisin, joo. Ehkä. Anyway. Mäkin kattelin sitä vähän, mutta en ole ihan Oli varma. mulla chanssi, mutta Renekton ei oo hota. Valitettavasti. No mites Anto? Onko sulla tuohon? Sori Ukko kesken. Joo. Jatka vaan, jos sulla jotain Mä rämpyn. hyvä ilmoitti. Okei. Mä oon ollut aika huono tossa. Huono siis järkkäämään semmosia. Mä en oo oikein ikinä silleen aina välillä, jos joku muu on tullut kyselee tai poppa tullut kyselee, niin sitten on. Okei, cool. Poppa on aktiivinen näissä asioissa. Koko ajan esittää DM. Joo, ollaan Poppan kanssa otettu 1-1, mutta ja mä en oo ite ikinä oikein niitä harrastanut. Varmasti niistä sais silleen, tai se on niinku just silleen, että jos sä otat jonkun hahmon joko blindina tai pelaat sitä counterina johonkin toiseen hahmoon, niin sun pitää osata blindina pelaa sen pahin linja
sun pitää osaa counterina pelata se linja niin, että sä voitat. Ja jos sä et pysty pelaamaan, niin sun pitää työstää sitä. Ja 1-1 on just tosi hyviä semmosia, koska siitä saa solkuussa, sieltä tulee vastaan Warwick-toppia, ja tulee vastaan, no nykyään tulee vastaan melkein mitä vaan oikeastaan. Ja siitä ei oikein opi yhtään mitään, kun ei saa toistoa siihen. Joka peli eri hahmo. Joo. Mä oon kans aina ollut vähän huono pelaa solkuuta. Huono siis saamaan tarpeeksi pelejä silleen solkuuta. Mulla on aina ollut niinku, en mä tiedä, niin 200 peliä per split on niinku ollut joskus pari vuotta sitten niinku mun ihan maksimi. Main-accountilla siis, on pelannut Smurfeilla jotain, mutta niistä nyt ei oikein saa mitään. Nyt mä alkan vähän enemmän, mutta silti pitäisi paljon enemmän pelata sitä. Ja, niin mä oon ehkä kokenut silleen, että mä nyt käytän niin vähän aikaa tälleenkin jo solkueen ja opettelemiseen silleen yksilöpelaamista, että pitäisi ehkä käyttää se aika silleen solkuuhun. Ja sitten jos sais tarpeeksi solkupelejä, niin sitten voisi sen päälle vielä 1-1 ottaa. Joo. Mites Dragsteri? No mä nyt Jungessa ei nyt varmaan hirveästi 1-1 oteta, mutta jos sä haluaisit jotenkin tolleen, niin miten sä sitten lähdet siihen sillä? Kysyt sä vaan muut junglereilta, että mitä tekisit tässä tilanteessa vai mitä sä, niin kun, jos sä haluat lähteä leveluppaan omaa pelaamista? No, mulla on silleen, me pyöritään sellaisessa piireissä, missä on paljon FPL-junglereita esim. Niin mä kysyn sieltä paljon, että hei, mitä te olette mieltä tästä, mitä te tekisitte. Mä aina tietysti sanon oman mielipiteen. Junglerina solkue on oikeasti yksi parhaista paikasta parantua. Niinku tietyissä asioissa. Jos sä pelaat komppia, oot pelannut komppia, sulla on komppimakro, niin sä ymmärrät solkuessa, että koska solkuessa tulee paljon yllätyksiä. Joku saattaa invadea, sulle ei vardata. Sun pitää koko ajan niinku solkuessa sun pitää osata adaptata ilmasta kaikkea. Ja se on niinku tosi hyvä juttu. Kun sitten taas kun sä pelaat komppia, niin siellä ei tapahdu oikeastaan mitään hirveitä yllätyksiä, vaan siinä on, että sun pitää osata niin kuin setuppaa joku juttu paremmin junglerina. Kun taas solkuessa sun pitää enemmän lukea sitä vihua. Niin mitä mä niinku solkuesta, se että mä oon pelannut paljon solkua ja käynyt suht korkealla, niin sieltä on tuonut sitä, että mä tiedän, miten pelata niinku tämmöisiä varsinkin invade-jungleja vastaan. Mä tiedän, miten, niinku, milloin tulee täydellisesti kaikki timerit, missä kohtaa mä haluan tehdä jotain cheesy-pelejä itse. Milloin mä haluan pelkkää full clearia. Et se tulee solkuesta tosi paljon toi. Mutta mä katson tosi paljon LCKta ja LPL. Ja sieltä saa, koska mun mielestä näissä molemmissa regioneissa junglerit on semmosia, ketkä tekee kaiken playin melkein. Niin sieltä saa tosi paljon semmosia juttuja, että mitä esim. Canyon, mä opin, että mä oon aina miettinyt, että ei vittu, että Pantheonilla on niin hidas cleari, että mitä täällä niinku voi tehdä niinku ihmeitä. Tää tuntuu siltä, että täällä on ihan mahdoton tehdä mitään playtä, jos vihu ei vaan anna. Niin Canyon teki jotain, se veti ready into kanat, into omat sudet, into vihun bot ready. Ja kaikkea tämmösiä niinku oikeesti viisaat pelejä, ja niinku, milloin se voi käyttää sitä sen leadia ja sen champin vahvuuksia. Koska sen champin heikkous on se, että sillä on hidas cleari. Niin jungles pitää ymmärtää, että milloin sä voit, niinku, jos sä oot heikompi jungle-champi, niin milloin sä voit oikeesti käyttää jotain etuja. Koska vaikka, mitähän esimerkkinä mä voisin sanoa, no siellä on Pantheon vastaan Zyra. Zyralla on joku 50 sekuntia nopeampi cleari. No jos se Pantheon vaan full clearaa, niin 10 minuutissa on hävinnyt sen peli. Niin sen on pakko tehdä jotain. Ja sen pitää niinku löytää se vastaus siihen. Niin jungle on vähän niinku semmonen sakki enemmänkin, että jos sä teet yhden väärän liikkeen, niin sun jungle on ohi ensimmäisen 10 minuutin aikana. Kun sit taas jos sä teet yhden hyvän liikkeen, niin sä voitat käytännössä koko karta. Eli se on aika palkitsevaa, kuulostaa sieltä. Joo, junglessa ensimmäisen 10 minuutin aikana sä et saa oikein tehdä virheitä. Niinku oikeesti korkealle levulle, että jos mä pelaan solkuissa jotain talon vantrikkiä vastaan, joka on GM, jos mä kuolen silleen ekalla skutlelle, jos se saa mun kanat, niin mun peli on ohi. Se menee silleen. Joo. Mitä itse tosta vielä nopea voisi sanoa, niin silloin kun kiinnostaa paljon, niin kyllä mä laitan silloin jengille viestiä, että hei, tulkaa 1-1 ja mitä nyt silleen, jos nyt joku muu vaikka miettii FPL, no mä en nyt FPS pelaa, mutta jos nyt siellä on joku FPL-top, joka silleen haluaa vaikka levelapaa itteensä tai muuten vaan parantua, niin
No mikä on helpoin? No pistää vaan niille topeille viestiä, ketä sä haluat pelaa vaikka vastaan. Niin sehän voi olla, että siellä on vaikka 9/10 ei halua, mutta sitten jos se yksikin edes haluaa, niin siinä on heti hyvä chanssi silleen vähän parantua. Ja mitähän mä nyt itsekin Antoa, Carlosta, Tatuukin vastaan joskus, jopa DHtakin vastaan, niin aika harvoin siellä on tullut silleen ainakaan suoraan, että itse sä oot päskä, en varmasti tule. Vai silleen, että no käy katsoa, ja sitten jos menee ihan jees, niin kyllähän siinä yleensä sit saa aika paljon irti. Ja silleen, sitten jos miettii, että no miten se kantsis tehdään, niin mun mielestä ainakin helpoja vaikka levut 1-3, eli käytännössä eka Cannon Crash, kun topissa sen lopulta ne ekat levut on aika isoja, ja sitten jos miettii vaikka, että haluaa eri vaiheet, niin nykyään se on niin helppoa, kun sä voit just niitä levuja sun muita tehdä, ja pelinkin voi resettaa tosi helposti, niin mä ainakin siihen kannilta, että jos haluaa olla paremmin pelaaja, niin ees välillä. Se on aika iso lopulta. Mutta toki se on sitten itsestäkin, että kuinka paljon se kiinnostaa. Mutta jos kiinnostaa, niin suosittelen. Joo, mutta tuohon pitää myös sanoa se, että kyllä sulla pitää olla semmoisia omia meriittejä vähän, että sä voit esim. Niinku, en mä usko, että jos sä oot nyt Diamond 1, niin ei sun kannata nyt Antulta kysyä 1v1 muun muassa, mutta sit jos sä oot vaikka joku 500 LP, että sulla on vaan niinku, jos on niinku oikeesti jotain, jos on jotain meriittejä, niinku, et ei nyt kannata mennä silleen joku FHL-toppi kysymään, että no joltain FPL-topilta haluat sä pelata, mulla on D1 47 Winrate, pelaan Sionia, niin ei välttämättä kannata tulla kysyä, mutta sit, jos niinku oikeesti tuntuu siltä, että siellä on paljon pelaajia FCL:ssäkin, muun muassa Tuukka on semmonen, joka voisi kysellä monelta FPL-topilta vaikka vähän reeniä, oppis matchuppeja, niin ehdottomasti kannattaisi kysyä. Mutta aina voi yrittää. Eihän Yrittämisen siinä ole mitään mitä- hävittävää siinä, että ottaa vähän kovemman vastusta, ehkä se myös sanoo pari asiaa siinä samalla. Mutta se voi olla aika yksipuolista. Jep, kunhan siinä ymmärtää sen, että jos sä kysyt vaikka, jos mä kysyn Boppalta, haluatko pelaa, Boppa sanoo en, niin sä et rupea jankuttaa, että no miksi ei, eikä mulla taito riitä, vaan niin sit pitää vaan ymmärtää, että se on ei. Yep. Niin, siinä on myös aina se oma kuva sitten Totta kai. liikkeelle, että FPL-piireissä pyörii, kyllä täällä kuulee, että joku rupeaa jankkaa. Mä oon kuullut itse asiassa, että jotkut kysyy FPL-pelaajilta, että haluatko tulla pelaa, sitten ne sanoo, että ei mua nyt kyllä kiinnosta. Sitten siellä, että no kyllä tästä hyötyy molemmille, me ollaan niinku samantasoisia pelaajia, niin se on kuva niinku, juu. Et sit se on kuva niinku siellä pienempänä. Kuka on tehnyt noin? Vähän voi sanoa. Tää on kuitenkin täyttä asiaa. Ja yksityishommia noille ei ole mun asia. Okei. Mutta toi on kyllä crazy mun mielestä, että vähän rupeaa tolleen kekkailemaan. Joo, siihen pitää tietenkin vähän lukea sitä huonetta. Jos se nyt toinen on silleen, että ei, niin sit vaan pitää hyväksyä, että it is what it is. Se ei varmasti ainakaan auta niitä chanceja, että rupeat siinä huutelemaan sit perään, että vittu päskä. Mulla on vielä tohon niin siihen, miten periaatteessa parantua pelaajana opetella niitä matchuppeja, niin se 1-1 kyllä toimii, mutta mikä mulla on ollut toimivin keino on, että sen jälkeen kun on pelannut jonkun matchupin, niin on käynyt eka kattoo sitä, niin kuin, sitä reviewta ja miettinyt vähän, että okei, mikä tässä olisi voinut mennä väärin. Ja sen jälkeen pistää YouTubeen, että tämä hahmo vastaan tämä hahmo, sieltä tulee joku Korea Challuvodi, ja sitten vaan katsoo siitä. Ja katsoo, että mitä ne tekee eri lailla. Siitä mä oon aina oppinut niin kuin parhaiten. Just ne matchupit, mitkä mulla on ollut heikkoja. Esim. Mä oon pelannut todella paljon Ambessaa, ja jos sä blindaat Ambessan, niin sun pitää osata pelata Renekton. Niin mä vaan menin katsomaan. Mä menin katsomaan joku 10 eri Korea Challu Ambessa vs Renekton bodia. Ja mä katsoin, mitä ne tekee milläkin spellillä level 1, 2, 3. Ja juu. Toi itse asiassa mä voin heittää tuohon, pelasin yksi päivä Autofill, Chase ja Topi ja pelasin sen Shenia. Ja mä itse asiassa katsoin ennen sitä peliä nopeasti, että Shen vastaan Chase match YouTubesta ja mä katsoin miten se level 1 pelataan. Ja sit mä aivan turposta omppasin sen Lane, hävisin kyllä sen pelin, mutta Joo. siitä on oikeesti siis tosi paljon hyötyä, että Sam Selectis katsoo vaikka miten se level 1 pelataan. Se jo oikeesti auttaa aivan äärimmäisen paljon. Mulla on tosi paljon, yleensä kun mä autofillan toppiin, niin mulla on matchuppeja. Ja varsinkin jos on blue sidella, niin mä katson, että mitä mun pitää tehdä, koska jos sä oot autofill,
pelaan jotain midi-mainia vastaan, niin mä oon kyllä aivan vitun kusessa siellä. Niin siitä on oikeasti aika paljon hyötyä. Muuten, jos mä tohon nopeasti voisin heittää vielä yhden kyssärin just niin kun harjoittelee jotain tiettyjä hahmoja, niin en tiedä, onko junglissa sama meininki, mutta itse huomannut, kun menee soolokuuhun ja haluaa pelaa jotain tiettyä hahmoa, niin mä vaan blindaan sen, vaikka se on paska blind. Niin kun, otan vaan 1-2 pikkinä, mikä ikinä tuntuu siltä, että mitä tekee mieli pelata, niin onko teillä sama meininki soolokuussa, vaikka se vaikuttaa mahdollisesti winrateen tai muuhun paskaan? No mä voin sanoa suoraan, että siis mähän pelaan soolokuut silleen, oon pelannut vuosia jo silleen, että ihan sama mitä mä pikkaan, niin mä blindaas. Melkein aina. Et kaikki mainit, kaikki, niinku vaikka Viegokin esim. Champi, mikä on tosi paska blindi, niin mä blindaan se, koska mä opin silleen kaikki vaikeat matchupit. Ei tietysti aina 100% peleistä mene tolleen. Mut niinku, esim. Miten mä harjoittelin Guinia ja JC, niin mä blindasin ne molemmat. Ja No, jungle on eri. Eikö jungle ole sellainen, että siellä voi pikkaa ensimmäisenä any case? Eihän kukaan ota leikmeroa jungleen näin. Ei se kyllä ihan silleen on. Mut joo, meillä rupeaa kanssa aika käydä vähän. Nopeasti vastaukset tohon. Ja... Voin nopea heittää, että mä oon aina pelannut, tai nyt pidemmän aikaa pelannut soolokuuta silleen, että mä haluan harjoitella siellä sitä varten, että mä sitten komppipelissä officialissa saan parhaan outputin siitä soolokuusta, parhaan oppimisen siitä soolokuusta sitä komppipeliä varten. Eli jos mä harjoittelen semmoista hahmoa, jota mä en ikinä ottaisi blindina komppipelissä, niin sitten mä en blindaa sitä. Jos mä harjoittelen semmoista hahmoa, jonka mä blindaisin komppipelissäkin, niin sitten mä blindaan sen, enkä mä bännää en mä mene soolokuuhun pikkaa Ambessa ja bännää Renektonia, kun ei sitä saa bännättyä komppipelissä välttämättä. Tai sitten vihu bännää Ambessa tai mitä onkaan. Niin mä oon esim. Bännännyt semmosia hahmoja, mitä mä oon bännännyt Teemoa nyt pitemmän aikaa, niin se on sen takia, että ei kukaan pelaa Teemoa kompissa. Niin en mä saisi siitä yhtään mitään oppimista, jos vihu ottaa Teeman. Ja se on aika ärsyttävä kanssa. Joo. Ja OP. Niin, no siis toi on ihan sille, jos niinku komppi ajattelee, jos pelaa soolokuut, niin kyllä se blindaaminen on lopulta se aika hyvä juttu, että mulla vaikka itselläni, jos mä nyt halusin puhtaasti pelaa soolokuut vaan siitä, että climbaa, niin sit mä pelaisin nyt vaikka 2 kuukautta putkeen pelkkää jakseen. Mutta lopulta, jos haluaa pelaa komppia, niin että se voi olla sillä one trick, niin kyllä sitä tulee aika paljon blindattua. Itsekin on aika paljon tankannut ajoittain winrateja, kun on just pelannut näitä champeja blindina. Että mulla on hyvä esimerkki, vaikka tällä seasonilla oli pakko treenaa Sionin hyvää kuntoon, koska se on ollut niin iso priopikki. Ehkä enää ei ole niin korkea, mutta oli tosi pitkä ainakin korkea priopikki, niin mulla oli esimerkiksi Sion on mun pelatuin champi tällä hetkellä soolokuussa, ja mulla on sillä winrate joku 47 pinnaa, mikä on ihan hirveä, mutta se on sitä, kun blindailee permana, ja kyllä siinä oppii samalla sitten, että kun sä pelaat se sama matchupi vaikka kompissa, niin sit sä oot siinä valmiin, että sä pystyt todennäköisesti ainakin minimoimaan ne lossit ja tälleen, niin jos sä vaan joka kerta pikkaat silloin, kun on hyvä posi, niin en mä tiedä, se voi olla sitten kompissa vähän vaikea puloffassa. Boppahan tunnetaan Suomiskeneen vuorista ratana, että se saattaa olla 0 LP ja 1500 LP seuraavana päivänä, että se Boppahan kuuluisi siis, jos Boppan LOL-prossi käy kattoo, niin siellä on semmonen vuoristorata kyllä. Siellä on vähän vaihteluja, mutta se on ainoa, missä voi treenaa, että sä et mitään flexkua mene pelaamaan jotain. Ja se on silleen, jotkut sanoo, että jos skrimaa, tai siis harjoittelee Smurfilla, no jos on Smurfi on D1 Emerald, niin siis mä voisin pelata ihan mitä vaan roolia, voittaa D1 Emerald, ei siis mitään jälkeen. Niinhän se on. Niin onko meillä niinku mitään viimeisiä settejä tähän enää, mitä haluaisitte sanoa? Joku 5 minuutin tulinen setti, onko kellään mitään? Joku tulinen setti. 20 sekkaa saa aikaa miettiä. Jos on, niin sanokaa vaan suoraan. Rapataan tuon 17 niitä. Se on no, mulla on kysymys. Onko sulla sano vaan, onko sulla joku mä olin vaan kysymys tällainen nopeasti kyssärineen, että mitäs Anton ja Dragsterin varmuppi tähän iltaan, että miltäs loppuilta nyt näyttää? No mä voin vastata eka, mun on pakko ainakin juo vähän vettä, mulla on aivan hirveä daruuden vielä. Mutta varmaan käy hakemaan joku pizzan tossa juo vettä ja ehkä käyn pihalla. Joo, mäkin olin ennen muutamilla ja ei tullut nukuttua kauheasti. Saatan käydä päikkäreillä.
Se on ihan hyvä. Se on ihan hyvä. No, mä kysyn ehkä finaaleihin liittyen, koska mä oletan, että täällä on ainakin Tracksteri tai Anto on siellä, tai ehkä jopa molemmat. Niin, mikä on sellainen kontsa, mitä te haluaisitte nähdä? Ei nyt vielä missään sanottu mitään, eikä välttämättä saisi sanoa, mutta mä voin sanoa, koska tää on täyttä asiaa podcast, niin mä tuun olemaan siellä, en nyt sano kumpana päivänä, mutta ehkä finaalissa, ehkä en, niin analystina, niin mikä teidän mielestä olisi semmoista mielenkiintoista, jos te niin vaikka venailisitte pelejä tai jotain, niin mitä te haluaisitte nähdä siellä? Mulla on poppa tähän ihan sairassetti, siis jos sä oot siis Finnhausen jutus mukana, niin siis sä ihan otat reilusti tälleen vaikka ennen peliä, otat mikin, sulla on kameramies ja sä menet kysyä joltain katsojilta, sulla on joku yksitulinen kysymys. Sun pitää, meet niille, että hei, Arcana Enigmalla ja Rich Gangilla on sairasta beefiä näiden junglereiden välillä tai jotain tämmöistä, että kumpi näistä tulee stomppaa, mikä tästä tulee olemaan, siis jotain ihan sairaita kysymyksiä, ei tarvii edes loliin liittyviä, meet vaan randomisti kysyä kameran kanssa jotain sinne analyyttisiä juttuja. Ja Kuka sä jotain oot? niinku tämmöistä pikku kontsaa. Kuka sä oot teet töitä? Miksi sä olet täällä? Miksi No, mä voin sinä antaa- tulit 10 tänne? haastista putkeen. Säkään et ollut töissä. Säkään et ollut töissä. Okei. Säkin et ollut Onko sulla töitä? No voin antaa paljastuksen. Mä tuun vielä tekemään jotain pregame haastiksia. Et esimerkiksi mä en tiedä, onko se tihkussa sit siellä yöllä 4 aamuilla, kun just lähdetään pois sieltä, niin kysyks mä silloin Antolta, että hei, voitteko te huomenna? Ehkä, en tiedä. Täytyy vähän miettiä, että miten se sitten Ehkä pitäisi teillä on siellä olla. takahuoneessa beerpongipeliä, niin meidän matsiin pregame lämmittely. jotain tämmöistä. Mut joo, eipä itsellä mitään. Jos nyt jollain joku viimeinen sana tai mitä haluaa heittää, niin nyt vielä kerkee. Meillä on 2 minuuttia aikaa, ennen kuin tulee studioaika. Ja mahdollisesti viimeinen täyttää asian jakso. Ehkä. Mahdollisesti ja Unos. mahdollisesti ei. Ken sen tietää? Sitä ei kukaan tiedä. Onko live-jakso Tampereella? Jääkö Antolle Vähän jotain mielenkiintoinen. risuja tai ruusuja, mitä haluat heittää? Joo, tää on kyllä ollut ihan täyttä asiaa. On mukava olla täällä. No, Jep. Päässyt heittää mielipiteitä, liekkiä. jos asioita ei enää tuu, niin sitten mä voin tästä roluppaa. Kiitos Anto, että tulit jälleen. Kiitos. Kiitos Anto, että tulit paikalle. Ehkä näemme tulevaisuudessa, ehkä emme. Ken tietää, ehkä olet Tampereella, ehkä et. Sitäkään ei kukaan tiedä. Samoin Tracksteri. Ei voi tietää. Mutta näihin kuviin ja tunnelmiin tämä on täyttä asiaa. Onnea Kiitos katsojille, että Antolle. katsoit videon. Viimeisen match. Yeah. Muistakaa tykätä ja seurata kanava. Ja sitten minulla ei enempää tähän. Mukavaa päivänjatkoa ja pitäkää ittenne turvassa. Sanoisin. Näkemiin! Moi. Littipelo.